tämän tilaisuuden toteuttaa City Loops-hanke ja keinoosaamiskeskus. Mikkeli on mukana kansainvälisessä kaupunkien kiertotalouden haasteita ratkovassa City Loops Closing the Loop for Urban Material Flows-hankkeessa, johon osallistuu Mikkelin lisäksi kumppaneita 7 EU-maasta. Mikkelissä toteutuksesta vastaa Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu, XAMK ja Mikkelin kehitysyhtiö Miksei Oy, ja City Loops-hanketta rahoittaa EU-horisontti 2020 tutkimus- ja innovaatio-ohjelmasta. Ja hyväksytään täältä välillä näin mukaan. Ja keino-osaamiskeskus tukee ja auttaa julkisia hankkijoita kestäviä ja innovatiivisten julkisten hankintojen kehittämisessä. Keinon muutosagenttina ja hankinta-asiantuntijana Etelä-Savossa toimii Ilkka Liljander. Kiitos jo etukäteen City Loopsille ja Keinolle, että mahdollistatte tämän webinaarin. Muutama käytännön asia tähän alkuun ennen kuin aloitetaan. Kysymyksiä voi laittaa puheenvuoroja ja esitysten aikana tuonne chattiin. Ja pyritään ottamaan aina muutama kysymys ihan ääneen luettavaksi, mikäli aikataulu sen sallii. Puhujille tiedoksi, että aina kun on muutama minuutti enää puheenvuoro aikaa jäljellä, niin sen verran keskeytän teidän esitystä, että kerron, että muutama minuutti on enää jäljellä. Kaikille kuulijoille tiedoksi, että kiva on puhua, jos saa jotain kannustusta, eli kaikki reaktionapit, sydämet, peukut ja taputukset on käytössä, eli niitä voi halutessaan siellä peukuttaa puhujia ja lähettää sydämiä. Kaikki materiaalit tästä tämän päivän webinaarista tulee Mikkeli Kehitysyhtiö Oy City Loops-hankesivuille tämän tilaisuuden jälkeen. Tuossa vähän 10 jälkeen pidetään pieni tauko ja tilaisuus päättyy 11.30. Mutta eiköhän me aloiteta ja laitetaan tämä tilaisuus käyntiin. Ensimmäisenä tullaan kuulemaan liikenne- ja viestintäministeriöstä liikenneneuvos Saara Jääskeläistä. Hän tulee puhumaan meille otsikolla ilmastopolitiikka ja biokaasu. Ja olin sitä mieltä, että Saaran siellä näin. Huomenta, Saara. Joo, hyvää huomenta. Haluatko tai jaatko itse esitystä vai toivotko, että minä jaan? No kokeillaan, jos se onnistuu täältä käsin, niin sitten ei tarvi aina signaalia, että pitää vaihtaa. Katsotaan, joo, miten käy. Hyvin näkyy sitten, kun vielä ei ole. Noin, nyt on esitystilassakin, niin ole hyvä. No niin, kiitoksia. Ainoa huono puoli, mikä tästä on, niin on tietysti se, että mä en näe nyt niitä chattikysymyksiä, mutta yritän pysyttäytyä siinä annetussa ajassa niin, että jää sitten pikkasen siinä loppuun aikaa kysymyksille ja keskustelulle myös. Mä oon tosiaan Saara Jääskeläinen, liikenneviestintäministeriössä toimin liikenneneuvoksena ja näitä liikenteen ilmasto- ja ympäristökysymyksiä olen tehnyt työkseni nyt kohta varmaan 20 vuotta tai vähän ylikin. Ja tässä viime aikoina niin entistä enemmän niin on päässyt tutustumaan näihin liikenteen erilaisiin käyttövoimiin. Ei pelkästään biokaasuun, mutta kaikkiin mahdollisiin, millä nyt bensiiniin ja dieseliin tullaan jatkossa korvaamaan. Ja tämän päivän teemana tosiaan tuo biokaasu ja se, mitä täällä valtion strategioissa siitä sanotaan ja minkälaisia tavoitteita ja toimia siihen on suunniteltu, että mitä siihen kohdistuu. Nyt onkin mielenkiintoista, että mun tähän ei nopea eteenpäin ollenkaan. Jäikö se siihen jumiin? Joo, se näköjään jumittaa nyt tuohon kansikuvaan. Hei, ei hätää, mä otan täältä pieni hetki. Tuolta noin. Nyt näkyykö? Näkyy ja
ehkä se on sitten parempi näin, niin nythän mä näen sen chatinkin. Niin, ja voidaan tehdä myös siis niin, että sitten lopuksi katsotaan niitä chattikysymyksiä, että keskityt joo. vaan nyt tämän tekemiseen, mutta vaihdetaanko nyt dia? Joo, lähdetään liikkeelle. Yes. Elikkä ihan alkuun muutama sana tästä liikenteen ilmastopolitiikasta, joka nyt on koitettu kasata tällaiseen fossiilittoman liikenteen tiekartta-nimiseen opukseen, mikä hyväksyttiin valtioneuvoston periaatepäätöksenä tuossa viime vuoden toukokuussa. Silloin samaan aikaan hyväksyttiin myös periaatepäätöksen lentoliikenteen ja vesiliikenteen päästöjen vähentämisestä, mutta tämä fossiilittoman liikenteen tiekartta keskittyy tieliikenteen päästöjen vähentämiseen. Ja tässä tavoitteena on puolittaa liikenteen päästöt vuoteen 2030 mennessä ja sitten poistaa päästöt kokonaan vuoteen 2045 mennessä tai tehdä liikenteestä fossiiliton vuoteen 2045 mennessä. Ja tähän liittyen niin ollaan päästy jo pikkasen pitemmällekin kuin pelkkään strategiatyöhön, eli viime syyskuussa niin tehtiin sitten ensimmäisiä budjettipäätöksiä tämän fossiilittoman liikenteen tiekartan toimenpiteistä ja lisää on luvassa nyt kevään kehysriihessä. Mennään seuraavaan diaan. Tämä on jaettu kolmeen osaan tämä tiekartta, eli ensimmäisessä vaiheessa niin on tunnistettu suurin piirtein 20 erilaista toimenpidettä, millä sitä liikenteen päästöjä voitaisiin vähentää, ja ne on pääsääntöisesti tällaisia kannustavia ja tukevia toimenpiteitä, joihin tosiaan nyt sitten on sitä rahaakin varattuna. Ei pelkästään LVM, mutta myös parin muun ministeriön budjetissa. Nämä ensimmäisen vaiheen toimet vähentäisivät liikenteen päästöjä suunnilleen 0,4-0,5 miljoonaa tonnia. Tavoitteena on, että 1,25 miljoonaa tonnia kaikkinensa niin pitäisi saada päästöjä pois. Tätä jostain syystä toi hyppäsi nyt tuonne ensimmäiseen diaan, mutta toisessa diassa oltaisiin menossa. Ja toinen vaihe tässä tiekartassa on nyt sitten kohta, että se on melkein kuulostaa semmoisen. Osahan on hengitysten oireisia, osahan kato ripulioireisia. Todennäköisesti on. No nyt kyllä on jollain mikki päällä ja puhutaan ihan muuta asiaa kuin ilmastopolitiikka. Et varmaan kannattaa tarkistaa se mikrofoni, että on kiinni. No niin, eli tämän tiekartan toisessa vaiheessa niin on arvioitu sellaisia erilaisia keinoja, millä sitten vielä tuon ensimmäisen vaiheen keinojen lisäksi voisi niitä päästöjä vähentää. Ja se, minkä takia ne nyt ei ole mukana siinä ensimmäisessä vaiheessa, niin johtuu siitä, että silloin toukokuussa, kun se tiekartta hyväksyttiin, niin ei ollut vielä riittävästi tietoa niin kuin päätöksentekoa varten arvioida sitä, että mitä näillä toisen vaiheen keinoilla olisi mahdollista saada aikaa. Ja siellä on sellaisia asioita kuin etätyö ja liikenteen uudet palvelut tai ylipäätään liikenteen palveluistuminen, yhdistetyt kuljetukset ja jakeluvelvoitteen nostaminen. Ja näistä nyt sitten viime kevään ja viime kesän aikana, ja itse asiassa tuon jakeluvelvoitteen osalta vielä syksyllä, niin tehtiin lisäselvityksiä, ja niiden perusteella niin tällä hetkellä osataan nyt sanoa, että näiden keinojen kautta, niin, tai osin ne on ehkä enemmän kehitystrendejä kuin keinoja, niin voitaisiin vähentää liikenteen päästöjä vielä tuollaisen 0,44-0,6 miljoonaa tonnia. Ja tuolla on tosiaan nyt sisällä toi jakeluvelvoitteen nostaminen, mistä tuun puhuu vielä pikkasen lisää tässä myöhemmin. Ja sitten tuolla tiekartassa on tämä kolmas ja ehdollinen viimeinen vaihe, joka tuohon on merkitty, että syksyllä 2021 koittaisi, mutta itse asiassa se on siirtynyt nyt niin, että maaliskuussa 2022 hallitus arvioi, että riittääkö nämä nyt käyttöön otetut toimet liikenteen päästöjen puolittamiseksi, ja jos näyttää siltä, että ei riitä, niin sitten otettaisiin käyttöön uusia taloudellisia ohjauskeinoja, joko tällainen kansallinen liikenteen päästökauppa tai sitten toi kilometripohjainen liikenneveromalli, mutta tällä erää näyttäisi siltä, että
sitä kolmatta vaihetta ei tultaisi tarvimaan, mutta maaliskuussa tosiaan tehdään siitä sitten lopullinen arviointi. Mennään seuraavaan kalvoon. Tässä näkyy kuvana nyt se, että miten nämä ensimmäisen ja toisen ja kolmannen vaiheen päästövähennykset kaikkinensa muodostuu. Eli tuossa vasemmalla näkyy se meidän liikenteen aiheuttama kokonaispäästö, 12,5 miljoonaa tonnia vuonna 2005, johon siis verrataan silloin, kun puhutaan siis liikenteen päästöjen puolittamisesta. Meillä on nyt jo vähentynyt päästöt, kun on tultu vuodesta 2005 eteenpäin, suunnilleen 1,6 miljoonaa tonnia. Sitten meillä on arvioitu, että jo nykyisillä toimilla niin tapahtuisi vielä tuollainen 3,4 miljoonan tonnin päästövähennys. Ja sitten tuo kirkkaan sininen, mikä tuolla näkyy, niin on se, mitä niillä fossiilittoman liikenteen tiekartan toimilla haetaan päästövähennyksiä, eli 1,25 miljoonaa tonnia. Ja tässä oikeassa kuvassa näkyy sitten se 1,25, että mistä se saataisiin aikaa, eli tiekartan ensimmäisellä vaiheella niillä tuilla ja kannustimilla on tarkoitus, että saataisiin se 0,4-0,5 miljoonaa tonnia. Tiekartan vaiheella 2, niin tulisi sitten 0,4-0,6, ja sitten siellä on myös EU:n tieliikenteen päästökauppa, josta on saatu aloite tuossa kesällä viime vuonna, niin sieltä saataisiin 0,3-0,4 miljoonaa tonnia. Ja näillä toimenpiteillä yhteensä niin tulisi sitten suurin piirtein se 1,25 miljoonaa tonnia. Tuohon on yritetty hahmottaa sitä haarukkaa, koska jokaiseen päästövähennystoimenpiteeseen liittyy toki epävarmuuksia ja laskenta on aika haastavaa, mutta näin se päästövähennys sitten parhaimmillaan syntyisi. Ja tässä oikeastaan vielä sen haluan sanoa tuosta edellisestä kuvasta, että siinä toi biokaasun osuus nyt olisi näkyvillä toi vaalean sininen heti ton kirkkaan sinisen jälkeen, joka on se uusiutuvien polttoaineiden jakeluvelvoitteen nosto. Kun sitä on ajateltu, että se tehtäisiin nimenomaan biokaasulla, niin tuosta oikeastaan nyt näkee sen, että mikä on se biokaasun rooli tässä kokonaisuudessa. Ja kuten kuvasta näkyy, niin on sille iso rooli tässä vielä jäljellä olevassa niin kuin 1,25 miljoonan tonnin päästövähenemässä. Eli mitä vielä pitäisi niitä uusia toimia saada käyttöön. No niin, sitten seuraava kalvo. Ups, nyt päästiin kalvoista kokonaan eroon. Mutta nyt saatiin ne takaisin ja tuolla tosiaan tätä fossiilittoman liikenteen tiekartassa on asetettu määrällisiä tavoitteita tämän biokaasun käyttöön liittyen ja ensinnäkin sinne on laskettu se biokaasun käyttömäärä, eli että sitä voitaisiin liikenteessä käyttää 2,5 terawattituntia vuonna 2030, mikä on aika huikea nousu verrattuna siihen nykyiseen käyttöön, joka on noin 0,1 terawattituntia viimeisten tilastojen mukaan. No sitten sinne on kirjattu myös tavoite tuolle jakeluinfran kehittymiselle, eli siellä tavoitellaan vuonna 2025, että meillä olisi 100 paineistetun kaasun tankkausasemaa ja noin 40 nesteytetyn kaasun tankkausasemaa. Tällä hetkellä niitä asemia on suunnilleen 59. Ja sitten on asetettu vielä tavoitteita automäärille, eli että vuonna 2030 niin olisi 130 000 kaasukäyttöistä henkilöautoa ja noin 6 200 kaasukäyttöistä raskaan kaluston autoa, joita nuo asemat sitten palvelisi ja saataisiin se 2,5 terawattituntia biokaasua kulumaan. Seuraava kalvo. Joo, tässä on näitä toimenpiteitä, millä nyt sitten noita tavoitteita lähdetään hakemaan. Ja niistä ensimmäinen, eli toi, että sisällytetään biokaasu jakeluvelvoitteeseen, sehän on jo tapahtunut. Tämän vuoden alusta alkaen biokaasu on mukana siinä velvoitteessa, eli polttoainejakelija voi täyttää sitä omaa velvoitetta myös biokaasulla.
No tuohon laitoin muistutukseksi, että kun se sinne sisällytettiin velvoitteeseen, niin se tarkoittaa myös sitä, että aikaisemmin kun se biokaasu oli veroton, niin ei ole enää, vaan sille on annettu oma energiaverotasonsa, joka näkyy tuossa, mutta se ei onneksi ihan hirveästi sitä hintaa ole nostanut, ja itse asiassa pumpulla tällä hetkellä taitaa biokaasu olla halvempaa kuin maakaasu johtuen maailmanmarkkinahintojen muutoksista. No sitten toisena isona asiana on toi jakeluinfran tukeminen tai sen rakentamisen tukeminen, ja tähän on kaasuautojen tankkausasemien rakentamiseen varattu nyt tämän vuoden budjettiin 5 miljoonaa euroa, tai oikeastaan se pikkasen muuttui vielä siinä vaiheessa, kun tehtiin tuota asetusta, millä sitä rahaa jaetaan, koska siinä tuli myös vetyä siihen, mitä voidaan tukea vetytankkausinfran rakentamista, mutta suurin piirtein tuota luokkaa on se summa, ja jatkoa toivon mukaan saadaan tuolle latausi- ja tankkausinfran tuelle, niin tuleville vuosille se on ajateltu, että se olisi voimassa vuoteen 2025 asti, mutta rahoitus on tällä hetkellä vain tälle vuodelle, ja nyt sitten keväällä kehysneuvotteluissa, niin tosiaan väännetään kättä siitä, että saadaan ne loputkin rahat tuonne meidän ja TEMin ja YM:n budjettiin niin, että voidaan se toteuttaa sellaisena kuin se siellä tiekartassa oli. Seuraava kalu. Tuohon otin Energiaviraston yhden kuvan, missä näkyy noita julkisen latausinfra tai jakeluinfratuen noita tukipäätöksiä, ja tuosta näkyy, että niitä on vuosi vuodelta tehty niin kuin enenevässä määrin, eli vuonna 2019 tuettiin tai tehtiin tukipäätös 9 uudesta kaasun tankkausasemasta, vuonna 2020 18 ja sitten vuonna 2021 niin 21 kappaletta sai sen myönteisen tukipäätöksen, ja jos ajattelee, että meillä oli silloin 2019, kun tämä kuva on tehty, niin on ollut siellä se, tai 2020 tämä taitaa olla tämä kuva, niin oli 53 noita paineistetun kaasun asemia, niin kyllähän noi aika paljon tuo niitä lisää, ja vuoteen 2025 mennessä, jos piti saada se 100 kappaletta, niin aika hyvällä mallilla ollaan tässä kehityksessä. Sitten seuraava kuva. No sitten näitä toimenpiteitä, mitä siellä tiekartassa löytyy, niin on aika runsaasti, mitkä kohdistuu niin kuin autokantaan. Ja siellä ykkös toimenpiteenä on tuo, että kun kesällä viime vuonna tuli se EU:n henkilö- ja pakettiautojen uusi CO2-raja-arvoehdotus, joka siis määrittää sen, minkälaisia autoja autovalmistajat tulevaisuudessa valmistaa. Ja se lähtee siitä liikkeelle, että siellä katsotaan sitä pakoputken päästöä, jolloin sitten ei tule huomioiduksi se, että käytettiinkö siinä autossa uusiutuvaa polttoainetta vai mitä polttoainetta käytettiin. Se on asetus, joka ohjaa todella, todella vahvasti kohti sähköä. Ja siinä raja-arvoasetuksessa, niin siinähän on ehdotettu, että sitä vuoden 2030 raja-arvoa, joka tällä erää on muistaakseni 38,5%, että pitäisi kiristyä sen niin kuin tämän pienentyä sen päästön, mitä sieltä pakoputken päästä tulee, niin sitä kiristettäisiin 55%, ja vuonna 2035 niin se päästö saisi olla enää 0 grammaa per kilometri, mikä käytännössä tarkoittaa, että sen jälkeen ei saisi enää valmistaa muuta kuin sähkö- ja vetyautoja. No meillä on ollut Suomessa nyt niin kuin tiukka tavoite, että yritämme siellä puolustaa kaasuautoja myös, että niitä edelleen voisi valmistaa ilman, että niitä laskettaisiin osaksi sitä keskiarvoa, mihin se raja-arvo kohdistuu. No, tämä on tietysti nyt vielä avoin kysymys, että onnistutaanko siinä vaikuttamistyössä vai ei. Meillä ei ole ihan hirveästi muita jäsenmaita, jotka olisivat niin kuin yhtä painokkaasti haluamassa niitä kaasuautoja sinne autokantaan, tai että sitä valmistamista jatkettaisiin, mutta joitain kumppaneita ollaan löydetty, ja tosiaan yritetään parhaamme mukaan tuota asiaa viedä eteenpäin, ja varmaan tämän vuoden loppuun mennessä nyt sitten varmistuu, että minkälaiseksi se
raja-arvo sitten muodostuu. Tämä sama juttu tulee eteen nyt tämän vuoden loppupuolella joulukuussa. Meillä on luvattu sieltä komissiosta myös raskaan kaluston raja-arvoa koskeva asetusehdotus. Ja siinä tietysti tullaan sitten näihin samoihin kysymyksiin, että katsotaanko pelkästään sitä pakoputken päästöä vai katsotaanko myös sitä elinkaaripäästöä. Ja siinä yhteydessä olemme nyt jo alkaneet sitä ennakkovaikuttamista tehdä, että erityisesti siellä raskaan kaluston puolella tietysti se kaasu tuntuu olevan sellainen oikeastaan niin kuin aika välttämätön ja ainakin todella niin kuin hyvin perusteltu käyttövoimavaihtoehto, ja sen eteen tehdään kyllä töitä, että se siellä autokannassa pysyy. No sitten meillä on näitä erilaisia hankintatukia. Meillä on uusi hankintatuki sähkö- ja kaasukäyttöisille pakettiautoille ja sitten sähkökäyttöisille kuorma-autoille. Kaasukäyttöisten kuorma-autojen hankintatukia jatketaan. Sehän saatiin jo tuossa 2019 loppupuolella voimaan. Lisäksi meillä on konversiotuet, jos joku haluaa muuntaa vanhan bensiinikäyttöisen autonsa kaasulle tai etanolille. Aika ajoin toteutetaan romutuspalkkiokampanjoita, joissa myös on voinut hankkia kaasuauton, jos ostaa uuden auton sillä romutuspalkkiorahalla. Ja sitten on tuo puhtaiden ajoneuvohankintojen direktiivi, sen kansallinen toimeenpano, josta olikin oma alustuksensa sitten tämän alustuksen perään. Myös tutkimusta on ajateltu, että tarvittaisiin tähän varsinkin raskaan kaluston tulevaisuuden penkomiseen, että mitä käyttövoimia siellä käytetään ja miten se kaikkein järkevimmin pystyttäisiin niin kuin Suomessa järjestämään. Seuraava kuva. Tähän kokosin vielä, kun noita hankinta- ja muuntotukia on niin monta, niin laitoin ne tähän yhdellä kalvolle näkyville. Ja tuossa tosiaan näkyy, että pakettiautolle, kaasukäyttöiselle pakettiautolle saa sen 2000 euroa ja sitten kaasukäyttöiselle kuorma-autolle voi saada 2000–14 000 euroa riippuen siitä, että onko kyseessä CNG- vai LNG-käyttöinen auto ja minkä kokoinen auto. Sitten seuraavat neljä kalvoa voidaankin skipata, kun huomasin, että siellä oli seuraava alustus liittyen tähän puhtaan ajoneuvohankintojen direktiiviin. Mennään tämä vielä yli, neljä niitä olikin. Ja tullaan tähän jakeluvelvoitteen mahdolliseen nostamiseen, mistä muutama sana. Eli meillähän on tällä erää jakeluvelvoite voimassa, jonka mukaan meillä pitää olla uusiutuvaa polttoainetta vuonna 2030, niin 30% kaikesta myytävästä polttoaineesta tieliikenteessä. Ja sitä on ajateltu, että sitä voitaisiin nostaa 34%, mikä tarkoittaa, että jos me käytetään se 2,5 terawattituntia biokaasua, niin sillä määrällä se jakeluvelvoite voitaisiin nostaa 34%. Eli ikään kuin vastaavalla määrällä nostetaan tuota velvoitetta. Ja tästä on tehty selvitys, että kuinka paljon se vaikuttaisi tuohon polttoaineen hintaan, mikä olisi raaka-aineiden saatavuus ja muita tällaisia käytännön kysymyksiä. Siinä on hyvin perusteellisesti katsottu. Tämä julkaistiin joulukuussa tämä selvitys ja se löytyy tuosta linkistä, mikä tuossa näkyy. Tästä ei ole nyt tehty mitään päätöksiä vielä ja nyt tietysti kun tuo polttoaineen hinta on maailmanmarkkinahintojen vuoksi ollut todella niin kuin voimakkaassa nousussa tässä viimeisen vuoden aikana, niin tämä on sellainen asia, mikä nyt varmasti niin kuin päätöksentekijöille voi olla aika tiukka paikka, että voiko tähän lähteä, koska tuon selvityksen mukaan se kuitenkin nostaisi polttoaineen hintaa, jos tätä velvoitetta nostettaisiin, huolimatta siitä, että niin kuin biokaasulla, jos sitä nostetaan, niin se on halvempaa puuhaa kuin se, että jos nostetaan noilla nestemäisillä uusiutuvilla, koska se biokaasun tuotanto jopa siinä tapauksessa mentäisi kalliimpiin raaka-aineisiin, kuten vaikka lantaa tai nurmea, niin se olisi halvempaa kuin uusiutuvien nestemäisten polttoaineiden tuotanto. No sitten taisi olla vielä viimeisenä kalvona tuossa se vaihe 3, joka tällä hetkellä tosiaan on arvioitu, että ei oltaisi siihen menossa, että jos noi EU-tason ehdotukset, kuten EU-päästökauppa tieliikenteelle, ja sitten jos se jakeluvelvoitteen nosto toteutuu nyt tässä
lähitulevaisuudessa, niin silloin me ei tosiaan tarvittaisi mitään kansallista päästökauppaa eikä verotuksen muutoksia sen enempää kuin tähän mennessä on jo tehty. Tässä taisi olla kaikki muistaakseni. Tämä oli viimeinen kaalopu. Juu, kiitoksia ja jos on kysymyksiä, niin mielelläni vastaan. Kiitoksia ja Saara kovasti. Ei nyt ainakaan tällä hetkellä näytä, että olisi tullut chattiin kysymyksiä, niin mennään eteenpäin, mutta jos tulee vielä kysymyksiä seuraavan puheenvuoron aikana, niin pystytkö Saara olemaan tässä tämän koko tapahtuman ajan vai? Pystyn olemaan siihen taukoon asti. Okei, eli jos vielä tulee kysymyksiä, niin voidaan ottaa niitä myöhemminkin. Joo, kiitos. Kiitos paljon. Puhtaiden ajoneuvojen lain vaatimukset hankintatoiminnalle ja vaatimusten käytännön vaikutukset hankintoihin. Tästä aiheesta meille puhuu seuraavaksi Keinon muutosagentti ja hankinta-asiantuntija Mikkelin kehitysyhtiö Mikseiltä, eli Ilkka Liljander. Ilkka, oletko siellä? Yes, olet. Mites haluat jakamisen kanssa toimittavan? Mä kokeilen ensiksi itse jakaa. Katsotaan, miten meidän käy. Katsotaan, miten käy. Noin. Näkyy ja on esitystilassakin, niin kiitos ja ole hyvä. Hyvä. Hyvää huomenta kaikille. Saara tuossa jo esittelikin minut, jos en jollekin kuulijoista ole vielä entuudestaan tuttu. Tosiaan mun tehtävänä on antaa teille katsaus puhtaiden ajoneuvojen lain, eli puhtaiden ajoneuvojen lain vaatimuksista hankintatoiminnalle ja näiden vaatimusten käytännön vaikutuksista hankintoihin. Ja tosiaan edustan tässä tilaisuudessa Keino-osaamiskeskusta, eli Keino-osaamiskeskus on kestävien ja innovatiivisten julkisten hankintojen verkostomainen osaamiskeskus, ja tuttavallisemmin tuosta nimihirviöstä johtuen niin sitä kutsutaan Keinoksi tai Keino-osaamiskeskukseksi. Ja Keino-osaamiskeskushan on tällainen kestävien ja innovatiivisten julkisten hankintojen osaamiskeskus, se on verkostomainen osaamiskeskus, se on osa hallitusohjelman toteutusta, ja tämän Keinon toimintaa rahoittaa suoraan työ- ja elinkeinoministeriö. Ja Keinon päätehtävänä on auttaa julkisia hankintoja suorittavien julkisten organisaatioiden haasteissa, jotka liittyy kestävien ja innovatiivisten julkisten hankintojen toteuttamiseen ja kehittämiseen. Ja Keino-osaamiskeskuksen muodostaa tämmöinen verkosto, tai sen on perustanut verkosto, jossa on ollut mukana Motiva, Suomen Kuntaliitto, VTT, Business Finland, Syke, Hansel, KL, Kuntahankinnat ja Sitra. Ja nyt tällä hetkellä ne ydinorganisaatiot on vähän tuossa kaventunut johtuen siitä, että Hansel ja KL kuntahankinnat on fuusioituneet ja Kuntaliitto nyt vuoden alusta jäi tällaisen yhteistyökumppanin rooliin. Eli siirtyi vähän niin kuin, ei jäänyt pois tämän toteuttamisesta, mutta niin kuin varsinaista hallinnoinnista jäi pois. Sitten tähän puhtaiden ajoneuvojen lakiin ja mun taustahan on, että mä olen hankinta-asiantuntija, eli mä en ole lakimies, eli tulkitsen tätä lakia tässä nyt sitten hankinta-asiantuntija ja hankintojen roolista. Ja tuttavallisestihan tästä laista puhutaan, että laki puhtaista ajoneuvoista, mutta virallisestihan tämä laki on laki ajoneuvojen ja liikennepalveluhankintojen ympäristö- ja energiatehokkuusvaatimuksista. Ja tällä lailla on tarkoitus siis Suomessa panna täytäntöön tämän EU-direktiivin vaatimukset. Eli Suomen on varmistettava, että ajoneuvo- ja liikennepalveluhankinnoissa täytetään tämä direktiivissä asetettu jäsenmaakohtainen vähimmäisosuus näistä ympäristöystävällisistä ja energiatehokkaiden ajoneuvojen määrästä liikenteessä. Ja tällä laillahan on, lain tavoitteet on tässä tiivistettynä, eli tarkoitus on edistää tietenkin liikenteen päästövähennyksiä kasvattamalla niin kuin vähäpäästöisten ja nolla päästöisten ajoneuvojen osuutta liikenteessä. Ja tosiaan asetetaan nämä prosentuaaliset vähimmäisvelvoitteet kahdelle eri hankinta-ajanjaksolle. Ja siihen tämä lain toteuttaminen perustuu näihin hankinta-ajanjaksoina tehtäviin hankintoihin. Ja laki koskee kaikkia julkisia hankintayksiköitä.
Ja nämä hankintayksiköthän on tässä ihan samat kuin mitä hankintalaissa on mainittu. Ja tässä tämän lain tavoitteiden tai velvoitteiden toteuttamisessa aina kunta lasketaan esimerkiksi yhdeksi hankintayksiköksi, eli kaikki sen kunnan liikelaitokset, yksiköt, toimialat niin luetaan yhdeksi hankintayksiköksi. Ja tämä lain soveltamisala ulottuu vain EU-kynnysarvon ylittäviin hankintoihin. Ja näitä kynnysarvoja vähän rukattiin nyt vuodenvaihteessa, jolloin EU-raja tavara- ja palveluhankinnoissa tällä hetkellä on tuo 215 000 euroa ja erityisalojen hankintalaissa se on 431 000 euroa. Ja tosiaan nämä hankinta-ajanjaksot, jotka tuossa mainitsin aikaisemmin, niin niitä on kaksi. Ja ensimmäinen on 2.8.21-31.12.25 ja toinen jakso 1.1.26-31.12.2030. Ja tätä lakia sovelletaan vain näiden hankinta-ajanjakson puitteista julkaistuihin hankintailmoituksiin. Eli merkityksellistä on se, että milloin ne hankintailmoitukset on julkaistu. Eli esimerkiksi optiot ja lisähankinnat, tällaiset, niin ne jää tähän ulkopuolelle siinä mielessä, että se ratkaiseva hetki on se, ne vaatimukset kohdistuu siihen alkuperäiseen hankintailmoitukseen ja ne vaatimukset määräytyy sen perusteella, että miten ne osuu noihin hankintajaksoihin, sen alkuperäisen hankintailmoituksen julkaisupäivämäärä. Ja ajoneuvohankinnoilla tässä tarkoitetaan sekä ajoneuvojen ostoa, vuokrausta, leasingiä tai osamaksukauppaa. Eli sinänsä sama, mikä on se hankintatapa, kun vaan kohteena on ajoneuvot, jotka on tietysti laissa sitten erikseen määritelty. Ja hankintayksikköpohjaisesti tätä lakia sovelletaan vain seuraavien hankintojen toteuttamiseen. Ja nämä hankintatyypit CPV-koodien mukaan ovat siis joukkoliikennepalvelut, erikoismaantiekuljetukset, tilausmatkustajaliikenne, jätteiden keruupalvelu, tieliikenteen postikuljetusten suorittaminen, pakettien kuljetuspalvelut, postinjakelupalvelut ja pakettien jakelupalvelut. Ja sitten merkittävimmät rajaukset tähän lain soveltamisalueeseen on lueteltu tässä. Ja laki ei koske siis esteettömiä henkilöautoja tai ajoneuvoja M1-luokassa, eli nämähän on ajoneuvoja, jotka on maksimissaan 8 henkilölle ja yksi tai useampi matkustajapaikka on varattu pyörätuolissa istuvalle matkustajalle. Ja sitten ei myöskään näitä L-luokan ajoneuvoja, eli kevyitä ajoneuvoja, joihin luetaan muun muassa sitten mönkijät. Laki ei myöskään koske erityiskäyttöön tarkoitettuja moottoriajoneuvoja. Ja näitähän on traktorit, hälytysajoneuvot ja asevoimien ajoneuvot. Lisäksi tämä ei koske ajoneuvoja, jotka on suunniteltu ja rakennettu käytettäväksi pääasiassa rakennustyömailla, louhimoissa, satamissa tai lentokentillä, eikä myöskään lumenaurauskalustoa. Ja sitten näiden linja-autojen osalta, eli M3-ajoneuvoluokassa, niin tämä koskee vain kaupunkibusseja, eli seutuliikenteen ja kaukoliikenteen bussit on rajattu tämän lain soveltamisalan ulkopuolelle. Sitten tässä laissa on yleiset ja eriytetyt vaatimukset, ja nämä yleiset vaatimukset on kansalliselle tasolle, ja sitten eriytetyt vaatimukset kohdistuu kuntasektorille, ja niitä on vähän jaoteltu maakunnittain. Lisäksi 17 suurimmalle kaupungille niin on asetettu tiukempia vaatimuksia. Ja esimerkiksi Etelä-Savon kannalta on merkityksellistä se, että nämä tiukemmat vaatimukset ei koske meitä, koska Mikkelikin on 18 suurin kaupunki. Ja tosiaan niin tässä taulukossa alla on kuvattu se, että millä tavalla se vaikuttaa tähän käyttövoimaan nämä hankintajaksot. Eli henkilöautojen ja kevyiden ajoneuvojen osalta tämän ensimmäisen hankintajakson aikana käyttövoimaksi käy sähkö-, vety- tai päästörajan alittava lataushybridi, koska se päästöraja on 50 grammaa hiilidioksidipäästöjä per ajokilometri tämän ensimmäisen hankintajakson aikana. Mutta henkilöautojen osaltakin vaatimus kiristyy toiselle hankinta-ajanjaksolle, joka tarkoittaa nollapäästöä, eli täyssähköä tai vetyautoa.
Mutta sitten kuorma-autojen ja linja-autojen osalta, niin kummallakin hankintajaksolla käytännössä on samat käyttövoimamahdollisuudet, eli uusiutuva diisseli, maakaasu, biokaasu, vety tai sähkö. No, nämä kansallisen tason yleisvelvoitteet tavoittelee sellaisia tasoja, että henkilöautojen osalta niin ensimmäisen hankinta-ajanjakson tavoite on 38,5% ja toisella jaksolla sama, eli 38,5. Eli näinä ajanjaksoina tehtävistä hankinnoista kummassakin, niin 38% hankittavista ajoneuvoista pitää olla lainmukaisia puhtaita tai vähäpäästöisiä ajoneuvoja. Ja kuorma-autoissa on ensiksi 9% ensimmäiselle hankintajaksolle ja sitten kiristyy 15% toisella jaksolla. Ja sitten linja-autojen osalta kansallisella tasolla pyritään siihen, että 41% kaikista hankittavista linja-autoista on lain mukaisia, vähäpäästöisiä tai puhtaita ajoneuvoja, ja toisella ajanjaksolla 59% hankintajaksolla, anteeksi. Ja sen lisäksi on näitä tiukempia organisaatiokohtaisia sähköbussivaatimuksia asetettu, ja ne koskevat näitä suurimpia kaupunkeja. Mutta sitten jos ajatellaan henkilö- ja kuorma-autoja, niin lain mukaan jaottelu menee niin, että kaupungeille nämä 17 suurinta kaupunkia, niin henkilöautoissa tavoite on 50% ja kuorma-autoissa 15%. Ja maakunnittain taas sitten on jaettu näitä, kevennetään näitä vaatimuksia, ja huomattavaa on, että esimerkiksi henkilöautojen osalta niin Mikkeli ja Etelä-Savo kuuluu tähän maakunnat 2 luokkaan. 3 minuuttia. Ja joukkoliikenteen osalta tässä on sit asetettu näille suurimmille kaupungille näitä tiukempia vaatimuksia, ei käydä niitä sen tarkemmin läpi, mutta siellä on siis, ja nämä on nollapäästöisiä, eli siellä ei sitten, eli nämä on käytännössä siis sähköbusseja tällä hetkellä. Lain vaatimukset Etelä-Savossa taas on sitten sellaisia, että ne on koottu tähän yhteen taulukkoon, eli henkilöautojen osalta niin kummallakin hankinta ajanjaksolla Etelä-Savossa tehtävissä hankinnoissa 20% autoista pitää olla lainmukaisia, puhtaita tai vähäpäästöisiä ajoneuvoja. Kuorma-autojen osalta ekalla jaksolla 0%, toisella 5%. Ja linja-autoissa on molemmille ajanjaksolle 0%. Ja lakihan ei enää edellytä hankintayksiköitä asettamaan muita tämmöisiä vaatimuksia kuljetuspalvelujen energiatehokkuudelle, hiilidioksidipäästöille tai terveydelle haitallisille pakokaasupäästöille, joka on sinänsä aika mielenkiintoista. No miten sitten se vaikuttaa käytännön hankintoihin? No laki ei sinänsä aseta vaatimuksia hankinnan toteuttamistavalle, mutta sitten kilpailutuksessa voidaan asettaa eri tavalla tämä vaatimus, eli se voi olla pakollinen vaatimus, vertailtava pisteytys tai esimerkiksi sopimukseen kirjoitettu bonusmalli. Esimerkiksi Mikkelin seudulla on tehty 2 tällaista hankintaa, Metsäsairilla Oyn jätteenkuljetushankinta ja Mikkelin kaupungin joukkoliikenteen palveluiden kilpailutus, jossa käytettiin näitä kaikkia itse asiassa. Ei kummassakin hankinnassa kaikkia, mutta kaikki nämä keinot oli näissä 2 hankinnassa käytössä. Eli meillä on jo paikallisia esimerkkejä siitä, että miten näitä, vaikka laki ei ole vielä edes ollut voimassa. No miten sitten taklataan tämä tilanne, että meillä tulee uusia vaatimuksia, ne kohdistuu yrityksiin, niin tässä on muutama vinkki, eli ennakoiva markkinavuoropuhelu näiden asioiden huomiseksi pitäisi aloittaa mahdollisimman pian. Ja sitä markkinavuoropuhelua ja sitä ennakointiahan tapahtuu esimerkiksi nyt tässä meidän seminaarissa. Palveluja tuottavien yritysten näkökulma tulee ottaa huomioon mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, koska nämä vaatimukset kohdistuu, kalustovaatimukset kohdistuu yrityksiin ja kalustojen hankkimisella on aika pitkät toimitusajat tällä hetkellä. Ja jos laki ei, niin kuin Etelä-Savon osalta, ei aseta pakottavia vaatimuksia, eli noudatetaan esimerkiksi ilmasto-ohjelmaa tai ilmastostrategiaa, kaupungin ilmastotavoitteita, hiilidioksidipäästöjä, niitä tavoitellaan, niin siirtymäajat on myöskin suositeltavia. Eli kaiken ei tarvitse olla valmis sillä hetkellä, kun hankintasopimus allekirjoitetaan, vaan voidaan sallia myös siirtymäaikoja. Pääasiassa, että se lopputulos on sitten se, että jos ei lakia tarvitse pilkun mukaan noudattaa, niin lopputulema on se, että päästöt vähenee. Ja tietenkin ehdottoman tärkeää on, että jokaisen hankinnan yhteydessä järjestetään hankintakohtainen markkinavuoropuhelu, ja se on aloitettava ajoissa.
Lisää näitä innovatiivisista ja kestävistä julkisista hankinnoista tietoja löytyy osaamiskeskuksen sivuilta, eli tämä www.hankintakeino.fi. Pistäkää muistiin, käykää katsomassa, ottakaa yhteyttä. Neuvontaverkosto on koko Suomen kattava, ja noista organisaatioista, jotka tuolla taustalla on, niin sieltä löytyy varmasti apua tilanteeseen kuin toiseen. Tässä on tästä puhtaiden ajoneuvojen lajista sitten linkki vielä lopuksi Kuntaliiton sivuille. Siellä on erittäin hyvä yleispaketti siitä, että mitä tämä tarkoittaa. Kiitos. Kiitos Ilkka kovasti. Heräskö Ilkalle kysymyksiä tässä vaiheessa? Ei sieltä kukaan uskalla kysyä mitään, mutta sehän on useasti myös sen merkki, että on ollut tyhjentävä esitys. Että kaikkiin kysymyksiin on vastattu. Siellä itse asiassa on Saara Jääskeläinen viittaa. Ole hyvä, voit ottaa ihan äänien kanssa. Kiitoksia. Sen verran voisin kysyä, että tuleeko Keinoon paljon, tuleeko esimerkiksi Motivaan paljon kysymyksiä tästä uudesta lainsäädännöstä, joka on kyllä melko, niin kuin jos ajattelee erilaisia hankintayksiköitä, niin voi olla aika haastava, kun ei välttämättä ole niin kuin tietoa niistä uusista käyttövoimista, eikä ehkä hirveän paljon siitä liikenteestäkään, niin aina olen miettinyt, että neuvontaa varmaan kyllä tarvitaan paljon. No joo, kyllä kyselyitä tulee, ja me agentithan ohjataan niitä sitten eri asiantuntijoille, jos me itse ei osata auttaa. Eli ihan tarkkaa kokonaismäärää mulla ei ole, mutta mä tiedän, että niitä on. Sen lisäksi, että niitä on tullut minullekin niitä kyselyitä, mutta se mikä on niinku myös hyvä tietää, niin sieltä Keinon sivuilta, osaamiskeskuksen sivuilta löytyy myös esimerkki- ja mallihankintoja liittyen näihin vähäpäästöisiin liikenne- ja logistiikkapalvelujen kilpailutuksiin. Eli sieltä voi löytyä hyvinkin vastaavallinen tilanne kuin mitä kunnalle tai hankintayksikölle tulee eteen. Ja yhdistelemällä tätä, ottaa yhteyttä muutosagenttiin tai Keinon neuvontapalveluun ja käy katsomassa sieltä esimerkkejä, niin pääsee jo aika hyvin vauhtiin. Ja Keinon sivulta löytyy myös sit todella hyviä tietopaketteja ja linkkejä muihin tietolähteisiin. Suosittelen lämpimästi. Kiitoksia Saaralle kysymyksestä ja Ilkalle tyhjentävästä vastauksesta. Ja eiköhän me mennä ohjelmassa eteenpäin. Asianajajatoimisto Bird et Birdiltä partner ja head of energy. Menihän oikein. Laura Huomo puhuu seuraavaksi biokaasumarkkinoiden muutoksista ja tulevaisuuden mahdollisuuksista sekä kaasuverkoston kehittämisestä Suomessa. Ja kannattaako investoida kaasukäyttöiseen kalustoon? Eli Laura, olepa hyvä. Hyvää huomenta kaikille. Koitan kanssa jakaa, jos ei onnistu, niin sitten joo. Mennään varasuunnitelmaan. Tehdään näin. Nyt ainakin näkyy, ja mä kerron heti, kun se näkyy esitystilassa. Hetki. Nyt on esitystilassa, eli... Ja katsotaan vielä, vaihtuuko. Vaihtuu. Vaihtuu, yes. Hyvä. No, ole hyvä, Laura. Joo. Tervetuloa kaikille minunkin puolestani. Nimi on Laura Huomo ja tosiaan työskentelen Helsingissä asianajatoimisto Bird et Birdillä ja vedän siellä energiapraktiikkaa. Ja osa varmaan syy, minkä takia olen tänään tässä webinaarissa mukana upeiden puhujien joukossa, on se, että itse olen melkein puolet ajasta Mikkelissä, että meillä on siellä vapaa-ajan asunto, että Mikkelin asiat ovat muutenkin lähellä sydäntä ja vietän siellä paljon aikaa. Mun tausta on alun perin energia-alueella, niin kaasupuolella yleisesti, eli olen ollut mukana rakentamassa tai rakennuttamassa sitä Balticconnector-putkea muun muassa ja markkinan avaamisessa ja muussa ja lainsäädäntötyössä. Eli nyt sitten, kun fossiilisesta kaasusta pikkuhiljaa aletaan luopumaan, niin nämä biokaasuasiat ja vetyasiat niin nousee sitten arvoon arvaamattomaan, ja tietenkin praktiikkani siirtyy myös sitten sen mukana. Mulla on jonkun verrankin näitä slaideja tässä tälle aamulle, eli voi olla, että ihan kaikkia ei ehditä käydä, mutta saatte materiaalit myöhemmin ja voidaan jatkaa keskustelua sitten pienemmillä porukoilla näistä asioista, jos joku asia jää askarruttamaan.
Tässä on lyhyesti, mitä kaikkea tänne kuuluu. On biokaasua, tietenkin se on päivän perusteema, mutta mä en malttanut olla ottamatta muutamia sanasia sitten vetypuolesta ja muusta, koska se kuitenkin tulee samoihin verkkoihin ja samoihin infrastruktuureihin, niin siitä muutama sananen. Eli me käydään läpi tässä markkinan nykytilaa, tulevaisuutta Suomen kannalta, myös ihan viimeisimpiä viime viikolla oli valtioneuvostossa istunto, joka koski lainsäädäntöhankkeita ja muita, jotka tukee tätä biokaasun asemaa, niin mä halusin tuoda ne tuoreeltaan tänne. Ylipäänsä puhutaan verkoista, verkkojen tulevaisuudesta, yhteistyöstä eri verkkojen välillä. Muutama sananen alkuperätakuujärjestelmästä, taksonomiasta, katsotaan kuinka pitkälle keretään. Osa näistä asioista on tässä jo aikaisempien puhujien toimesta tullutkin esille, eli pahoittelen, jos on toistoa. Mutta koko tämä markkinaa muovaava viitekehys ja muu, niin tulee tietenkin meille EU:sta. Ja EU:ssa on sitouduttu saavuttamaan vähintään 32% osuus uusiutuvista energialähteistä energian kokonaiskulutuksesta vuoteen 2030 mennessä. Ja vetystrategia ja muut, joista muutama sananen myöhemmin, ne julkaistiin viime vuonna kesällä. Ja ne tukevat osittain tätä uusien kaasujen maailmaa ja nousevaa infrastruktuuria, sitten kun aika on. Ja kaasumaiset polttoaineet ylipäänsä niin muodostaa jatkossakin merkittävän osan energiavalikoimasta. Mutta kuten todettiin jo, niin fossiilisista kaasuista täytyy päästä eroon, niin kaasuja täytyy kokonaisuudessaan vihertää, ja siihen tämä esityskin tähtää, eli miltä kannalta se vihertäminen tapahtuu, mitä kaikkia osa-alueita siihen vaikuttaa, ja kaikki nämä tukee sitä mun esityksen otsikkoteemaa, eli kannattaako siihen infrastruktuuriin panostaa ja millä tavalla. Eli markkinan muutoksista ja muokkauksesta, niin kaikkihan tämä on osa Green Deal-pakettia ja siihen liittyviä osioita. Tuossa on lyhyesti, mitä sen alla on jo julkistettu, eli on systeemi-integraatiostrategiaa, vetystrategiaa ja sitten tämä Fit for 55-valmiuspaketti. Ne on tullut vuosina 2020 ja 2021 ja viime vuoden joulukuussa odotetusti tuli viimeinen osa-alue, isompi paketti tähän, eli se kaasu- ja vetypaketti, siitä muutama sananen. Ja siellä kaasupaketin osana oli sekä kaasuasetus ja direktiivi, niitä käydään tuossa myöhemmin pikkasen läpi, eli mitä ne voi tarkoittaa biokaasun osalta. Ja on vielä tiettyjä palasia, joita on tulematta, jotka tulee muokkaamaan markkinaa ja sen tulevaisuutta laajastikin. Eli siellä on tiettyjä delegoituja asetuksia, mitä vielä odotellaan. Ja vaikka ne on sivumäärältään todennäköisesti aika lyhyitä, mutta ne tulee muokkaamaan varsinkin sen vedyn osalta niin hyvin laajasti siltä, että miltä se tulevaisuus ja tuotanto näyttää. Vedyn osalta lyhyesti tuosta paketista, eli se oli odotetusti juuri sen näköinen, että minkä varaan se kannattaa rakentaa, eli vetypaketti vastaa hyvin pitkälle samoja rakenteita kuin sähköpuoli ja kaasupuoli aikaisemmin, eli ei ole lähdetty vedylle tekemään mitään siinä mielessä erityistä, vaan noudatetaan niitä vanhoja hyviä rakenteita, jotka nyt toimii sitten kilpailuilla markkinoilla. Että vedyllähän ei ole vielä markkinaa ollenkaan, mutta lähdetään siitä, eli se regulaatiopaketti maalaa sen kuvan sellaisesta infrastruktuurista ja tarpeista regulatorisesti, mitä kypsä vetymarkkina sitten aikanaan on, mutta se perustuu samantyyppisille poikkeuksille kuin mitä kaasupuolella esimerkiksi on ollut. Eli jos on tiettyjä osa-alueita, millä markkina ei ole vielä, ei tarvitse suitsia kilpailua ja muuta, niin siellä on tietyn tyyppisiä poikkeuksia, niin nämä samat ajatukset on valumassa sinne vetypuolelle. Mutta huomioitavaa on kuitenkin, ja tämä koskee myös totta kai biokaasua, mitä enemmässä määrin on se, että jos tulee tämmöisiä äkillisiä ja isompia rakennemuutoksia regulaatiopuolella, niin se tietenkin aina hidastaa investointeja, koska investorit haluaa, että se lainsäädäntö, minkä pohjaan he investointinsa tekee ja ne
infrastruktuurin osa-alueet ja muut, niin on varmaa, ainakin hyvin pitkälle varmaa, ja jos ei se ole varmaa, niin sitä riskistä täytyy maksaa. Eli markkina täytyy kehittyä niin kuin varmasti ja stabiilisti, jotta ne investoinnit menee suunnitellusti eteenpäin. Jämähti. Nytkö jämähti? Haluatko kokeilla? Että... Toimii taas. No, yes. Hyvä. No niin, sitten mennään hetkeksi aikaa pikkasen syvällisemmin Suomen alueelle, eli koskien tätä kaasuasetusta ja direktiiviä. Tosiaan viime viikolla torstaina oli valtioneuvoston yleisistunto, jossa valtioneuvosto päätti lähettää eduskunnalle valtioneuvoston kirjelmän koskien sekä tätä kaasumarkkina-asetusta ja direktiiviä, ja nämä kirjelmät hyväksyttiin eteenpäin lähetettäväksi. Täällä on muutamia nostoja siitä, mitä se paketti kokonaisuudessaan pitää sisällään. Ja se vety toistuu tietenkin myös täällä, eli vuodesta 2025 lähtien jäsenvaltioiden täytyisi tässä infrastruktuurissa mahdollistaa 5% vetysekoitteisten maakaasun siirto jäsenvaltioiden välillä, ja nämä edellyttää tietenkin merkittäviä investointeja. Täällä on tässä paketissa totta kai myös paljon muita vihreitä kaasuja tukevaa asiaa, ja se tulee tässä ihan hetken päästä, eli ei ole puhtaasti tosiaankaan vetypainotteista, vaan tukee myös meidän asiaa tässä laajemmaltikin. Eli verkon syöttöpisteisiin on ehdotettu 75% alennusta tariffeista uusiutuville ja vähähiilisille kaasuille, ja tämä voi muuttaa merkittävästi verkonhaltijan tuloja, erityisesti jakeluverkkopuolella. Lisäksi ehdotetaan, että verkon käyttäjät saisivat näissä syöttöpisteissä uusiutuvien ja vähähiilisten kaasujen osalta siirtoverkon haltijalta 100% alennuksen tariffeista kaikissa yhteenliinnätäpisteissä mukaan lukien syöttö- ja ottopisteet kolmansista maista ja LNG-terminaalien syöttö- ja ottopisteet. Eli selvästi vahvaa tukea myös biokaasulle. Sitten jatketaan vielä hetki tämän parissa. Eli selvästi tässä asetusehdotuksessa niin pyritään helpottamaan uusiutuvien vähähiilisten kaasujen käyttöönottoa. Ja koko tämä paketti ylipäänsä, sit puhutaan aavistuksen verran myöhemmin, niin tukee kuluttajan asemaa ja kuluttajan oikeutta valita ja vaihtaa toimittajaa, valita vihreämpää, niin kaikki tämän tyyppiset asiat on huomioitu tässä asetuksessa ja direktiivissä, mitä nyt ehdotetaan, eli näähän on vielä ehdotuksia, mitä virallista ei ole, ja asetus sitten aikanaan, kun se tulee voimaan, niin on suoraan sovellettava, ja direktiivi täytyy sitten vielä implementoida tänne Suomeen, eli pitkä tie sinänsä on edessä, mutta ollaan muutoksessa jo matkalla. Ja tässä asetusehdotuksessa niin helpotetaan uusiutuvien vähähiilisten kaasujen käyttöönottoa energiajärjestelmässä ja mahdollistetaan siirtyminen pois fossiilisesta ilmastoneutraalisuustavoitteen saavuttamiseksi vuoteen 50 mennessä. Ja kuten totesin tuossa aikaisemminkin, niin se perustuu hyvin pitkälle näihin maakaasumarkkinan sääntelyrakenteisiin, jotka on jo voimassa, mutta ne täydennetään uusiutuvien ja vähähiilisten kaasujen hyödyntämistä ja puhtaan vedyn markkinoiden edistämistä koskevalla säännöstöllä. Ja tämä sektoriintegraatio, mistä muutama sananen tuossa vähän myöhemmin, niin se tukee yhteistyötä eri verkkojen välillä ja nimenomaan sitä, että kaikkien järjestelmien täytyy jatkossa toimia yhdessä ja tämä yhteistyö ulottuu myös maan rajojen yli. Edelleen muutama sananen, mitä sieltä löytyy sieltä uudesta paketista. Eli siellä on erityyppisiä määritelmiä lisätty, jotka helpottaa tämän markkinan rakentumista. Eli siellä on syöttöottojärjestelmän määritelmä lisätty, jonka mukaan kaikki siirto- ja jakeluverkot ja vetyverkot niin on samassa järjestelmässä, jos ne kuuluvat samaan tasehallintajärjestelmään. Ja jakeluverkot ja niihin liitetyt uusiutuvien ja vähähiilisten kaasujen tuotantolaitokset ovat osa tätä syöttö- ja ottojärjestelmää. Siellä on määritelmä tasehallinta-alueesta, virtuaalisesta kauppapaikasta ja semmoisia säännöksiä koskien LNG- ja varasto-operaattoreita,
ja tämä tukee päivän teemaa myös, eli täytyy joka toinen vuosi tällaisten omaisuuskokonaisuuksien haltijoiden arvioida, että voisiko nämä kokonaisuudet paremmin palvella tätä vihreätä siirtymää, niin tämän tyyppistä tarkastelua on laitettu ihan lainsäädäntötasolle. Eli sinänsäkin niin ne eivät jää huomiotta, vaan koko ajan täytyy parantaa ja viedä järjestelmiä ja infrastruktuuria vihreämpään suuntaan. Muutama lisäehdotus ei käynyt näitä tarkemmin läpi. Siirtojärjestelmässä sovellettaisiin aina kiinteää kapasiteettia uusiutuville ja vähähiilisille kaasuille. Annetaan uuden tyyppisiä valtuuksia tehdä verkkosääntöjä ja erityyppisiä suuntaviivoja, eli laajennetaan niitä valtuuksia edelleen ja nimenomaan vihreäseen suuntaan. Pitkäaikaisista kaasun toimitussopimuksista fossiilisella puolella niin kutsutut take or pay-sopimukset, mitä käytetään Euroopassa laajalti, niin niitä ei saisi tehdä enää vuoden 49 lopun jälkeen, mutta ei kuitenkaan koske tämmöisiä vihreitä sopimuksia. Eli jos sulla on uusiutuvista tai vähähiilisistä kaasuista sopimus pitkäksi ajaksi, niin ne eivät ole kiellettyjä, olettaen kuitenkin, että ne on kilpailusääntöjen mukaisia ja ne edistävät hiilestä irtautumista. Sitten siellä on säännöksiä kaasulaitteistojen rakentamisen ja käytön lupamenettelyistä. Ne laajennetaan vetypuolelle. Ja maakaasun siirto- ja jakeluverkkojen, maakaasuvarastojen ja LNG-terminaalien sääntelyä koskevat ehdotukset, ne vastaa kuitenkin sitten pääosin rakenteiltaan sitä, mitä tällä hetkellä on. Eli se vety vaan on siroteltu sinne joka puolelle muiden kaasujen mukaan huomioon otettavaksi. Ihan muutama asia, tämä me voidaan skipata ajan säästämiseksi myös, mutta siellä on myös muun tyyppisiä sääntöjä, jotka tukee vähähiilisten kaasujen mukaan tuloa. Esimerkiksi se, että jäsenvaltioiden täytyy sallia tällaisten uusiutuvien tai vähähiilisten kaasujen pääsy markkinoille ja infraan riippumatta siitä, onko nämä uusiutuvat ja vähähiiliset niiden kaasujen tuotantolaitokset liitetty jakelu- tai siirtoverkkoihin, eli sillä ei saisi olla enää merkitystä. Sitten on tämmöinen erityinen käsite kuin reverse flow, käänteinen syöttö, eli se täytyisi mahdollistaa jakeluverkosta siirtoverkkoon. Ja siirtoverkon haltijoiden täytyisi tehdä yhteistyötä jakeluverkon haltijoiden kanssa ja myös raportoida tästä eteenpäin EU-suuntaan. Eli se yhteistyö, tämä sektoriintegraatio tapahtuu tavallaan sekä oikeastaan vertikaalisesti ja horisontaalisesti, eli järjestelmävastaavat ja jakeluverkon haltijat tekee yhteistyötä ja sitten vielä eri energiamuotojen kesken, eli sekä sähkö, kaasu että vetypuoli jatkossa kaikki toimisi yhdessä. Sitten vielä verkosta, eli toivottavasti jatkossa vihreästä infrastruktuurista, eli moni on multakin kysellyt, että kun mun kokemus alun perin perustuu hyvin niin kuin fossiilisen infran pohjalle ja sitä on tutkinut ja tukenut koko uran ajan, niin mitä tällä tiedolla nyt sitten enää tästä eteenpäin tekee, ja siinähän se pihvi sitten onkin, että jatkossa tuommoinen hyvä varallisuus, mikä meillä on kertynyt sekä siirto- että jakelupuolelle, mukaan lukien sitten erityyppiset laitokset ja terminaalit ja varastot, niin se, että ne on olemassa, on se pohja, ja sitten niitä muutetaan niin, että ne palvelee tätä uutta vihreätä siirtymää. Eli sekä jakeluverkossa että siirtoverkossa kaikissa on uusia ja vanhoja osia. Ne vaatii erityyppisiä investointeja riippuen siitä, mihin käyttötarkoitukseen niitä jatkossa tullaan käyttämään. Ja se 5% vedyn sekoitusvelvoite niin tulee tietenkin, niin kuin sanottiinkin, niin aiheuttamaan suuria investointipaineita. Osa verkon osista saattaa sitä jo kestääkin, nämä ihan uusimmat, mutta tietenkin on osioita, jotka täytyy joka tapauksessa uusia, ja tietenkin käyttöpää on omansa, kuinka suuria sekoitusosuuksia loppukäyttö pystyy hyödyntämään, niin se on toinen juttu. Mutta tähän ollaan menossa, eli vanhasta tehdään uutta ja käyttökelpoista uusiin tarkoituksiin.
Tästä mainittiinkin jo, eli jo sähkö ja kaasu ovat linkittyneet toisiinsa alun perinkin tämmöisten power to gas -asettien tiimoilta, mutta jatkossa sen yhteistyön täytyy syventyä sekä jakelu- ja siirtoverkkojen välillä että näiden eri energiamuotojen välillä. Ja tässä TNE-asetuksessa sieltä on uusi ehdotus, siellä on vety otettu mukaan uutena kategoriana, tämä palvelee tätä sektori-integraatiota ja vihreätä siirtymää. Eli TNE-asetus tosiaan koskee rajat ylittävää energiainfrastruktuuria, niin sinne siellä on uusi peluri mukana. Ja vaikka vety on osana tällaisia 10-vuotissuunnitelmia, niin tämä TNE-ehdotus ei kuitenkaan pakota sen ottamista kansallisiin ohjelmiin, mutta veikkaus on, että aika monessa maassa, kun ollaan nähty, että vetystrategioita ja muita on julkistettu, niin saattaa hyvinkin olla, että se on ilman pakotustakin niin kansallisissa ohjelmissa mukana. Tästäkin oli lyhyesti mainintaa aikaisemmin, eli näillä sekä asetuksen että direktiiviehdotuksen säännöksillä pyritään suojaamaan kuluttajia, vihreätä valintaa. Verkkoja yhdistetään, sektori-integraatiota luodaan erityyppisten uusien työkalujen avulla, jotka tuovat myös uusia riskejä. Eli kun verkot ovat kaikki yhteydessä toisiinsa, hyödynnetään massadataa, digitalisaatiota, mittausta, erityyppisiä mittareita ihan uudella tavalla, niin se aiheuttaa tietenkin erityyppisiä riskejä, muun muassa kyberriskejä, jotta täytyy pystyä ottamaan huomioon ihan eri tavalla, ja se vaikuttaa tietenkin huoltovarmuuteen ensisijassa. Eli kun kaikki on kytköksissä toisiinsa, niin se järjestelmän vakaus on tietenkin toisella tasolla, kun puhutaan yhdestä ja samasta järjestelmästä. Muutama sananen alkuperätakuujärjestelmästä. Eli se on ollut tätä ennen, tämän uuden lain voimaantuloa, niin se on ollut käytössä vain sähkössä, mutta nyt se laajennetaan koskemaan uusiutuvista energialähteistä peräisin olevia kaasuja. Ja tämä kaasun alkuperätakuujärjestelmään, niin siihen voi liittyä uusiutuvista energialähteistä peräisin olevien kaasujen ja vedyn tuottajat, käyttäjät, markkinatoimijat, riippumatta siitä, onko se kaasu syötetty maakaasuverkkoon vai tuotettu tai käytetty maakaasuverkon ulkopuolella. Se laki astui voimaan joulukuun alussa viime vuonna. Ja näiden vanhojen biokaasusertifikaattien haltijoiden ilmoituksesta myös kaasun alkuperätakuurekisterin ylläpitäjä voi muuttaa tämän lain voimaan tullessa tai sen jälkeen tämän biosertifikaattirekisteriin merkityn sertifikaatin tämän uuden lain mukaiseksi alkuperätakuuksi, mutta sen täytyy sen ilmoituksen tapahtua ennen toukokuun loppua tänä vuonna. Sitten vielä tästä houkuttelevuudesta ja siitä, että kannattaako vihreäseen infraan panostaa, niin muutama sananen taksonomiasta. Taksonomia on monimutkainen käsite, osa Green Dealia, sen tavoitteita ja Euroopan ilmasto- ja energiatavoitteiden saavuttamista, jolla pyritään ohjaamaan investointeja kestäviin projekteihin ja aktiviteetteihin. Mikä on kestävää? Sille on tarvittu määritelmä ja sitä varten on laadittu tämä taksonomia. Se taksonomia astui voimaan jo 12. heinäkuuta vuonna 2020, mutta osia siitä on vielä tulematta, eli määritelmät ja muut on näissä teknisissä liitteissä, ja osa siitä tulee voimaan delegoidulla asetuksella, jotka on vielä tulematta. Varmastikin tämän yleisön tietoudessa on, että tämä kaasu ja ydinvoima yhtenä esimerkkinä on sellainen, josta vielä käydään keskustelua, ja nyt näyttäisi siltä, että ne olisi sinne tulossa, mutta jäädään vielä odottamaan lopullista tulosta. Tämä taksonomia soveltuu rahoituslaitoksiin ja suuriin yhtiöihin. Siellä raportoinnissa täytyy avata sekä kapeksia ja opeksia, eli kuinka vihreätä se on, miten ne investoinnit ovat suuntautuneet, miten ne on toteutuneet. Ja jos mietitään biokaasulaitosten puolelta, niin siellä on yleisesti käytössä sen taksonomian piirissä myös tämmöinen ei merkittävää haittaa -periaate. Jos on laitoksissa biokaasupuolella, täytyisi huomioida metaanivuodot, päästöjen vähentyminen tai välttäminen ja määrätysjännöksen hyödyntäminen.
mutta EU-säännösten mukaisesti rakennetut laitoksethan automaattisesti täyttäisi nämä kriteerit, eli olisivat taksonomian mukaisia, jolloin tämä taksonomia ohjaisi myös investointeja sitten biokaasuvarallisuuden puoleen ja siihen investoimiseen. Tässä oli mun esitys tänään. Mä olen tämän viikon täällä Mikkelin seudulla, eli jos herää kysymyksiä, niitä voi kysyä tietenkin myös tässä. Ja tulen mielelläni kahville, jos joku haluaa keskusteluja jatkaa, ja aina voi soittaa myöhemminkin, niin mut saa kyllä hyvin kiinni. Kiitos oikein paljon tästä kattavasta esityksestä ja puheenvuorosta. Tänne oli tullut chattiin yksi kysymys, johon ilmeisesti Saara myös vastasi sinne chattiin. Okay. Kysymys taisi olla nimenomaan Saaralle ja Saara-esityksestä koskevaa henkilöautojen määrää, että miten realistinen se on tuonne vuoteen 2030 mennessä. Olisiko Lauralle tässä vaiheessa kysyttävää? Jos ei, niin seuraavaksi meillä on tulossa tauko, mutta ennen kuin lähdetään tauolle, me puhelimella sellaiselle sivulle kuin www.menti.com. Ja syötetään sen jälkeen sinne koodi. Se löytyy myös tuosta chatista. Ja otetaan vähän tällaista osallistavaa kyselyä. Siellä on ensimmäisenä kysytään sitä, että tietoa paikalliseen biokaasutuotantoon, eli kysytään sitä, että miten tällaista tietoa tähän paikalliseen biokaasutuotantoon tai jakeluun ja kaasuautoiluun on teidän mielestä saatavilla. Erittäin hyvin, hyvin, huonosti vai erittäin huonosti? Eli mene puhelimella osoitteeseen www.menti.com ja syötät sinne tuosta chatista ton koodin 41114686. Voit toki tehdä tämän myös tietokoneella, mutta sitten pitää muistaa palata takaisin tänne Teamsiin. Ja katsotaan sitten että miten te olette vastannut siihen kyselyyn. Kyselyn mukaisesti laitetaan tuohon kaikille vielä nähtäväksi. Noin. Eli kyselyn mukaan tietoa paikalliseen biokaasutuotantoon, jakeluun sekä kaasuautoiluun on saatavilla hyvin. Suurin osa on sitä mieltä, että hyvin. Ja tauon ajaksi tänne tulee Mentiin toinen kysymys, johon voitte kaikessa rauhassa vastata tauon aikana. Jatketaan tätä webinaariohjelmaa 10.25, eli nyt tässä on noin 15 minuutin tauko, jonka aikana voi käydä täyttämässä kahvikuppia ja käydä biotauolla ja näin, niin palataan hetken päästä.
Saara, kokeilen Maarit tässä ja kokeilen ääntä, että kuuluuko. Kuuluu ääni. Kokeillaanpas tuota kameraakin. Toimii. Toinen. Olisiko toi? Kokeillaan vielä tätä jakamistakin. Joo, onnistuu tai näkyy. Joo. Ja sit, tai nyt se näkyy siinä, ei ole vielä esitystilassa. Joo. Ja nyt näkyy esitystilassa. Jos haluat, niin voit jättää siihen jo. Joo. Tämän ekan. Ja haluatko sä kokeilla, että lähteekö se liikenteeseen? Joo, kokeillaanpas, kyllä. Yes, eli lähtee liikenteeseen, hyvä. Ja kello on pykälässä, eli ollaan menossa eteenpäin meidän webinaariohjelmassa. Tuossa tauon aikana kävitte upeasti vastaamassa kysymyksiin tuolla Mentissä. Eli toisena kysymyksenä siellä oli että millaisia kokemuksia on biokaasun saatavuudesta ja käyttömahdollisuuksista Etelä-Savossa. Meinasi tulla tenkkapoo, että mitä siellä kysyttiin, ikään kuin kysymys hävisi jo tuosta. Mutta jatketaan. Seuraavaksi kuullaan Järvi-Suomen Energia Oy-projektipäällikkö Maarit Karia. Ja Maarit tulee puhumaan meille biokaasun kestävyysvaatimuksista ja alueellisesta ravinnetaloudesta. Niin Maarit, olepa hyvä. Me on saatu jo tähän jako hienosti käyntiin. Kiitos. Tosiaan Järvi-Suomen biokaasuhankkeen niin kuin näkökulmasta tai resurssilla tässä nyt puhun ja työskentelen ProAgria Keskustenliitossa, mutta teen tuolla Etelä-Savon ProAgrialle aika monenlaisia asioita niin kuin, ja tosiaan tässä kohtaa nyt puhun tästä kestävyydestä nyt tämmöisellä lyhyellä aikataululla niin kuin aika yleisesti ja sitten alkutuotannon näkökulmasta. Taustasta nyt en enempää tässä kohtaa, mutta olen tuolla agronomiselta pohjalta sitten kunnostautunut myös täällä energiapuolella ja kovasti tekemisessä niin kuin kestävyyden kanssa vähän laajemminkin. Mutta poimin tähän alkuun tälleen tuosta keskipitkän aikavälin ilmastosuunnitelmasta tätä biokaasukohtaa ja noilla lihavoidulla kohdilla oikeastaan haluan korostaa sitä, että alkutuotannossa biokaasu liittyy myöskin LULUCF-sektoriin, sen päästöihin ja toisaalta sitten taas ravinnekierrätykseen ja ravinnetalouteen ihan keskeisesti. Ja niin kuin tiedetään, niin sitä on nyt tuettukin hiljakkoin niin kuin vähän voimallisemminkin näitä investointeja, erityisesti maatiloilla, mutta myöskin yrityksissä. Ja esimerkiksi tuo ravinteiden kierrätyksen kokeiluohjelmassa tuetaan erityisesti tämmöisiä teknisiä ratkaisuja, joilla voidaan niin kuin parantaa tätä kierrätysravinteiden niin kuin logistiikkaa ja väkevyyntiastetta ja niin edelleen. Sitten tämmöinen maatalouden ravinteet ja energiakäyttöön hankkeessa sitten myöskin autetaan niin kuin hankehakemusten tekemisessä tuohon investointien tukemiseen tai sen niin kuin tämmöiseen kehittämistyöhön. Tähän poimin jo vuoden 2020 tammikuussa julkaistusta biokaasuohjelman tämmöisen työryhmän loppuraportti mietinnöstä taulukon, jonka on siirtänyt Exceliin ja siellä niin kuin näistä energiapotentiaaleista, niin aika iso osa on kuitenkin tuolla maatalouden puolelta ajatuksia. Ja tuosta kokonaisuudesta peräti neljännes perustuisi lantoihin. Ja sitten on isoja, erityisesti tuo olki näyttelee tuossa kokonaisuudesta iso osaa. Mutta sitten jos ajatellaan, että näistä potentiaaleista, niin tällä hetkellä on käytössä biokaasun tuotantoon noin 10%. Ja kasvuvaraa siinä on, mutta on myös erilaisia haasteita. Toisaalta tuossa vasemmalla nähdään myöskin, että niiden niin kuin syöte tähän ravinnetalouteen on merkittävä typen ja fosforin osalta, mutta myöskin kaliumin ja hiven ravinteiden erityisesti. Sitten taas tässä, mikä nyt oli lausunnolla tammikuun puoliväliä asti, tämä keskipitkän aikavälin ilmastosuunnitelman niin päivitetty versio, kun ajatellaan, että mitä siellä on sitä resurssia ja mitä on niin suunnitelmaa ja laskelmaa siitä, että minkälaisia
tai peltoalueita tulisi käyttöön tämän niin kuin tavoitteiden saavuttamisessa, niin biokaasunurmet kivennäismaalla siinä on vain 74 000 hehtaaria, siis vaan siinä nähden, nyt tuossa edellisessä taulukossa puhuttiin jo säilörehunurmistakin yli 200 000 hehtaaria. Mutta sitten on lisäksi voisi ajatella, että turvemailla maatilojen käyttöön tuotettavaa biomassaa pelloilta, niin voisi tulla peräti noilta niin kuin ympäristö- niin kuin päästöjen vähennyskeinojen kautta korotetulla vedenpinnalla nurmimassaa. Sitten myös kerääjäkasveista voidaan ajatella, että tuosta hehtaarimäärästä jonkin verran voisi saada biomassaa biokaasun tuotantoon ja myös maanparannus- ja saneerauskasvien puolelta sekä viherlannoitusnurmista kivennäismaalta. Että kyllähän siellä sitä potentiaalia on, jos se toteutuu. Ja tässä on muistettava, että samaan aikaan kotieläintuotantopuolella maidon tuotannon vähenemistä jonkin verran on odotettavissa, eli sitä peltoalaa voisi vapautua rehuntuotannosta ja toisaalta sitä voisi siirtyä taas niin kuin viljelykierron ja maan kunnonkin kannalta niin kuin maan parannuskäyttöön. Alueellisesti on valtavan suuria eroja. Kun ajatellaan näitä maatalouden päästöjä, mistä muodostuu sitten se hiilidioksidi tai kasvihuonekaasukuorma, joka sitten kohdistuisi biopolttoaineessakin sit sille lopputuotteelle, niin toi maaperän dityppioksidipäästöt on se merkittävin päästö, mitä otetaan laskennassa huomioon. Ja ne sattuu olla turvemailla moninkertaiset verrattuna kivennäismaan dityppioksidipäästöihin, niin se on yksi syy, miksi turvemaat ovat aika niin kuin epäedullisia lähteitä niin kuin nurmibiomassan tuotantoon. Sitten toisaalta LULUCF-sektorilla niin se on nimenomaan turvemaat, josta muodostuu se päästö, ja turvemaiden päästö on se, mikä siinä niin kuin lasketaan. Jos ajatellaan, että osa biomassasta tuotettaisiin kuitenkin turvemailla, niin se vähentäisi toisaalta niitä dityppioksidipäästöjä, koska nurmi ja monivuotinen nurmi erityisesti ja yleensäkin kasvipeitteisyys vähentää noita myöskin hiilidioksidin hajoamista. Kun ajatellaan kokonaisuutena, niin maatalousperäiset syötteet ja biokaasu, niin mikä rooli sillä on? Lannat, erityisesti tuollaisissa yhteismädättämöissä, ne täytyy olla jotenkin konsentroidussa muodossa, eli joku separoitu liete, kuivalannat, erityisesti kuljettamista ajatellen, on taloudellisempia. Lietelannat on taas maatilalaitoksissa niin kuin aika tärkeitä, ne on helposti siellä hyödynnettävissä. Sitten taas kivennäismaat, niin kuin maaperälähtöisesti, niin on erityisesti nämä kivennäismaiden nurmet ja hiilensidonta biokaasusyötteisiin. Sitten taas ajatellaan kasvikohtaisesti rehunurmista, erityisesti typensidonta, eli biologinen typensidonta, johon tämmöiset apilanurmet soveltuu tai toimii. Ja viljelykierron niin kuin roolissa siellä voisi olla nurmea muutenkin kuin rehukäyttöön. Ja tai sitten toisaalta, jos on paljon nurmea, niin tarvitaan reserviä sen takia, että kaikkina vuosina ei saada niin paljon rehusatoa, jolloin sitten taas hyvinä vuosina sieltä voisi riittää tätä biomassaa. Taas pari minuuttia. Maanparannustarkoituksessa, niin siellä on niin kuin potentiaalia. Ja sitten toisaalta non-food puolella. Ja nämä kaikki kietoutuu siihen, että niistä saataisiin myöskin sitten ravinnepotentiaalia. Tässä on sitten ihan esimerkki erästä biokaasulaitoksesta, että mikä sen niin kuin biokaasuprosessin merkitys on siellä ravinnetaloudessa. Tuo oikealla puolella näkyy niin kuin tuon liukoisen typen lisääntyminen ihan sen pelkän biokaasuprosessin ansiosta. Ja samalla tavalla tuossa alhaalla niin on sitten taas euroina se liukoisen typen lisäys niin kuin nykyisellä syötteellä ja mikä siellä on se lannan osuus, missä sitä typpeä, niin kuin liukoista typpeä tulee lisää. Ja sitten jos siellä olisi vielä lisänurmea 100 hehtaaria, mikä on niin kuin teoreettinen, niin se toisi siihen vielä entistä enemmän sitä liukoista typpeä, jonka arvo olisi kohtalaisen pienelläkin biokaasulaitoksella 30 000 euroa vuodessa. Sen verran vaan, että se on myös tässä maatalouden ilmastotiekartassa tämä biokaasurooli. Ja tämä kestävyys, niin sehän
ihan lyhyesti, niin se on tämä alkuperä, se on joko on-off, mikä hyväksytään, ja sitten toisaalta taas tämä koko ketju tuotteeksi asti, niin on se, johon, josta lasketaan se kasvihuonekaasupäästö vähenemä, jonka vaatimus on liikennebiokaasulla ja nesteellä 65%, ja sähkön, lämmön ja jäähdytyksen tuotannossa vielä tiukemmat. Ja sen verran tästä vielä, että tuotannon nurmissa se lasketaan koko sitä kasvukauden ajalta tai koko vuoden ajalta, ja taas tähteissä se alkaa siitä korjuusta, ja lannan osalta ja muun, niin se alkaa kuljetuksesta. Ja lannan osalta niin kun voidaan hyödyntää vielä tämmöistä lantabonusta vähentämään sitä lopputuotteen niin kun laskettavaa päästöä. Ja miten se voi toteutua? Tämä on Luken selvityksestä. Lanta säilörehunurmisyötteenä voi täyttää nämä vaatimukset on Luken selvityksen mukaan, ja tietysti viherlannoitusnurmit, jossa alkaa siitä korjusta vasta tämä päästölaskenta. Ja sitten on laskenut tuossa Etelä-Savossa joistakin kohteista, että miten toteutuu tai toteutuisi. Tai oikeastaan nämä teoreettisia laskelmia, mutta vähän tyyppisesti, mitä siellä voisi olla. Niin pelkällä heinänurmella se on tosiaankin vaikea saavuttaa. Ja heinäapilanurmi, jossa on sitä typensidontaa, niin on siinä ja siinä. Mutta silloin kun on lantaa mukana, niin silloin se on helppo täyttää. Ja ihan vaan materiaalista voitte myöhemmin sitten tilata uutiskirjan tästä Etelä-Savon energia- ja ilmastoteemasta tai liittyä Facebook-ryhmään. Tästä ravinnepuolesta on vielä Luomulehden artikkeli tässä vuoden ensimmäisessä numerossa tästä ravinne- tai liukoisen typen niin kuin lisäyksen taloudellisesta vaikutuksesta juttu. Kiitos Maarit. Mennään ohjelmassa eteenpäin. Kaasun tuotanto ja jakelu Mikkelissä. Tästä meille tulee puhumaan Etelä-Savo Energia Oy:n projektipäällikkö Mikko Liukkonen. Tervehdys Mikko. Morjesta, morjesta. Katsotaanko materiaalit, jaatko sieltä vai jaanko täältä? Minä voin tästä koettaa. Kokeillaan, että miten lähtee. Lähtikö näkymään? Näkyy, ei näy vielä esitystilassa, että nyt on esitystilassa. Hyvä. Hyvä, eli ole hyvä. Kiitoksia, ja tosiaan joo, toimin Etelä-Savon Energialla projektipäällikkönä ja vedän tästä esittelyn nyt kaasun tuotannon ja jakelusta, että minkälaista tämä tässä Mikkelissä on. Meillähän on täällä näin pari tuotantolaitosta ja sitten tuolla on laitettu alapalluraan LNG ja LPG-osio, jossa koemme senkin, että se on ikään kuin tuotantona siellä, josta pystytään sitten kaasua jakelemaan sitten näistä eteenpäin. Ja tosiaan meidän tuotteet on paineistettu biokaasu, paineistettu maakaasu ja sitten nesteytetty biokaasu on tulossa. Nesteytetty maakaasu on tällä hetkellä saatavissa. Kaasun tuotantolaitoksiahan täällä on kaksi kappaletta. Biosaarilla Oy tuolla Metsäsaarilla jätekeskuksen alueella. Biohauki Oy Haukivuorella siinä hyvin kylän kupeessa. Ja sitten LNG ja LPG, niin näähän sitten hankitaan täällä suomalaisilta toimijoilta sitten ja pystymme siitä sitten jakelun toimesta sitten myöskin LNG ja LPG:tä paineistamaan sitten tuonne paineistetulle puolelle. Meillä kaasujakeluasemia tällä hetkellä on Haukivuorella, Kraanilla, Tuskussa ja Kuortissa. Nämä neljä asemaa on julkista ja yksi sitten on tuolla Sairilan jätekeskuksen tai kierrätyskeskuksen sisällä, jossa asema pystyy palvelemaan tarvittaessa sitten kierrätyskeskuksen aukioloaikojen mukaisesti. Päätehtävä sillä asemalla on sitten sen biokaasun tai tuotetun biokaasun sitten jakaminen näille sitten neljälle asemalle, tai Haukivuoren asema toki
tuottaa myös itse siellä biokaasu. Meidän brändihän on e-kaasuasemat tässä näin. Aikaisemmin oli tuossa Haukivuoren asema oli omanaan biohauen alla ja sitten tuota Biosaarella asema, joka tuohon Graanille lähdettiin tekemään tai tehtiin silloin aukesi vuonna 2017, niin se siirtyy sitten Esen omistukseen 2019 eli helmikuussa. Ja silloin tämä e-kaasuasemat brändi sitten tähän luotiin ja nyt se tässä tunnusomaisesti nämä violetit katokset siinä ja paikallista biokaasua sitten tunnuksella oleva verkosto. Tuskuun rakennettiin viime tai pari vuotta sitten oli niin kuin rakenteilla aloitettiin rakentamaan ja viime vuonna kesällä saatiin käyttöön nesteytetyn kaasun asema. Siellä on myös sitten paineistetun kaasun asema. Ja tämähän on niin kuin rakennettu silmällä pitäen täysin raskasta liikennettä varten. Eli tietenkin nesteytetty on niin kuin raskaalle liikenteelle hyvin, hyvin soveltuva. Ja sitten tuota paineistetulla puolella on myös sitten isommat liittimet siellä, kun millä henkilöautoihin sitä tankataan. Ja sitä kautta saadaan sitten vähän tankkausnopeutta nostettua tuonne kuorma-autoliikenteelle, joka sitten paineistettua biokaasua käyttää. Ja tosiaan nesteytetty kaasuhan on tällä hetkellä tuolla aika paljon tuolla runkoliikennemaailmassa. Ne autot soveltuvat sinne, tehoja löytyy. Päästö vähenemään tällä LNG:llä saadaan myös jo, eli nesteytetyllä maakaasulla niin muodostettua, vaikka se fossiilista onkin. Ja sitten LPG:llä tietenkin saadaan suurempi päästövähenemä luotua sitten polttoainetuotteille. Näillä autoilla on hyvä toimintasäde. On niin kuin varmaan tullaan tuolla jälkeenpäin kuulemaan. Ja sitten koko ajan laajeneva tankkausverkosto. Eli Mikkelin ympäristössä tässä näin, niin meillä on sitten tankkausverkostoa. Lähimmät tankkausasemat löytyy Lahdesta, Jyväskylästä, Kuopiosta sekä Lappeenrannasta. Kouvolaan on rakenteilla tulossa ja tässä niin kuin risteyskohdassa niin hyvin, hyvin hyvän säteen omaavasti on kyllä sitten vaihtoehtoja saatavilla, kuskaa sitten tavaraa mihin suuntaan tahansa. Aikaisemmin kuultiinkin jo tuosta Traficomin tuesta sitten näille kaasukuorman autoille. Ja siellä tosiaan on sitten erilaisia tukia ja eri suuruisia summia riippuen niistä, että minkälaisia autoja sitten on hankkimassa. No minkä takia sitten se biokaasu on, että se on tosiaan erittäin vähän päästöinen, että sillä päästään elinkaaripäästössä niin jopa 90% pienenemään. Ja tietenkin se on sitten taloudellisempi ja selkeästi edullisempi kuin bensiini. Ja kyllä se on edullisempi kuin dieselikin, joka tuli tuolla myös aikaisemmissa esityksissä selville. Toki, niin kuin täällä on keskusteluissa ollut, niin autojen hankintahinta on hieman korkeampi, mutta siihen se tukipuoli on olemassa. Ja tässähän tietenkin mikä yksi niin kuin on aika olennainen osa myös asioita on se, että tämähän on tukee tätä kierto- ja aluetaloutta Mikkelissä. Että tässä se tuotetaan, tässä se jaellaan ja sitten saadaan toki kansallisesti päästövähenemään aikaisesti, mutta myöskin sitten hyvin voimakkaasti tässä kaupunkiliikennekuvassa sitä saadaan pienennettyä. Ja sitten se raha jää kiertämään tähän aluetalouteen. Tässä on muutama esimerkki siitä. Tosiaan siellä on, niin kuin näkyy kaupunkikuvassa, niin busseja. Ja sitten Etelä-Savon Energian on tuossa noin
tämmöinen nostokoriauto, jolla korjataan sitten valaistuksia, katuvaloja, kaikkea mahdollista. Senkin näkee tuolla liikkuvan sitten kaupunkikuvassa. Ja näiden iso tietenkin merkitys on se, että ne kyllä päästöt sitten ei tule typenoksideja juurikaan eikä muitakaan tällaisia. Ne on hyvin paljon niin kuin pienhiukkasia tai vastaavia, että biokaasu palaessaan tai metaani palaessaan tuottaa pääosin vettä ja hiilidioksidia. E-kaasuasemilla meillä on sivu www.ekaasuasemat.fi. Sieltä voi käydä kurkkaamassa vähän, että mitä siinä on. Meillä on siellä yrityksille yrityskorttimahdollisuus ja siellä on sitten lomakkeet sitä varten, että sieltä voi ottaa yhteyttä meihin sitten, jos tämmöinen asia siinä kiinnostaa. Pari sanaa, mitä se biokaasu on. Sehän on siis hapettomissa olosuhteissa tapahtuvaa mikrobien elintoiminnan jätteenä syntyvää kaasua, ja suurin osa siitä on metaania ja hiilidioksidia. Jatkuvasti sitä syntyy luonnossa ihmisten ja eläinten ruoansulatusjärjestelmissä sekä kaikenlaisen biomassa hajotessa. Knoppitietona tuohon noin, että jos suomalaisten suolistokaasut kerättäisiin, niin sillä pystyttäisiin ajamaan 1,5 miljoonaa kilometriä. Ja sieltä tulee myös vetyä. Ja metaani on tämä pääkomponentti, joka siellä palaa, energia sisältävä osa. Ja tietysti tämä biometaani on sitten yhteisnimi kaikilla teknologioilla biomassasta valmistetulle metaanille. Kaasun tuotantoprosessista pikkusen, että siellä on yleensä tässä laitokset vähän erilaisia, mutta pääosin toimivat samalla tavalla, eli on syötteiden vastaanotto mädätysreaktoreissa, ja sen jälkeen siitä sitten tämä itse mädätysprosessin tulos, kiinteä aine, joka sieltä tulee, menee usein separointiin, voi mennä suoraankin, jos on tämmöinen niin kuin liemimäinen reaktori, niin voi mennä suoraankin jakeluun, mutta separoinnin kautta sitten jakeet separoidaan kiinteiksi ja nestemäiseksi jakeeksi. Ja kaikki tämä tapahtuu tietysti hygienisointien kautta, jotta saadaan sitten sille tuotteelle hygienisointivaade täytettyä. Ja kaasu menee sieltä sitten raakakaasun varastoinnin kautta jalostukseen, kaasun paineistusyksikön kautta sitten jakeluun. Ja jos tosiaan enemmän tässä innostu, niin tuolla Biohauen nettisivuilla, e-kaasuasemien sivuilla on Biohauen kaasun tuotantoprosessista sitten linkki YouTube-video, josta sitten näkee vähän enemmän. Se on pariminuuttinen, pikkusen vajaa 3-minuuttinen video, ja sieltä saa pikkusen enemmän sitten tietoa siihen. No, tuotannosta tulikin jo mainittua, että tosiaan täällä kaksi biojalostamoa. Biohauki Oy, joka on tällä hetkellä 100-prosenttisesti Etelä-Savon Energian omistama, ja sitten Biosaarilla Oy, jossa omistusprosentit jakautuu paikallisen kierrätysyhtiön Metsäsaarilla Oyn ja Esen kesken. Ja näiden tuotannot ovat siis liikennebiokaasun tuotantoja. Sitten sieltä tulee erilaisia maanparannusjakeita sitten tässä rejektimuodossa. No, Biosaarilla on tuolla tosiaan kierrätyskeskuksen luona. Tuossa on aika hyvä yleiskuva siitä, mitä siinä alueessa on, ja sehän käsittelee sitten Mikkelin talousalueen biojätteet ja jätevesilietteet tämän biojalostamon avulla. Siitä sitten tuotetaan liikennebiokaasua ja sitten näitä maanparannusjakeita siitä sitten lopputuotteen. Ja tällä hetkellä siellä mennään niin, että siellä on kaksi reaktoria käytössä ja kolmannen reaktorin ylösajo on aloitettu tämän kuun alkupuolella, jolloin laitosta saadaan sitten taas kokonaiskäyttöastetta nostettua siinä ja biokaasun tuotantoa enemmän tähän seudulle. Tulevaisuudessa uskotaan, että päästään sinne 100% noin vuonna 2024.
Ja tietysti sitten tässä käsitellään asumisesta syntyvät biojätteet ja myöskin erilaisten kuntien, lähikuntien ja muiden biojätteitä pystytään käsittelemään sitten tähän. Sekä tämmöisiä teollisuuden ja maatalouden sivuainevirtoja. No, Biosaarilan tapauksessakin kaikki kaasu menee liikennekäyttöön, että siellä se jalostetaan. Kuvassa näkyy se kaasun varastointi, raakakaasun varastointi, pallo ja sitten kaasujalostusyksikkö, jolla metaanipitoisuus nostetaan liikennekaasulle kelpoiselle tasolle, eli yli 95%, ja sitten poistetaan muut haitta-aineet sieltä, joita on biokaasussa, sitten raakabiokaasussa olemassa. Valtakunnallisestihan mennään tosi lujaa näissä henkilöpakettiauto raskaan kaluston kehityksessä, ja Mikkelissä tietysti vielä lujempaa, että niin kuin verrattuna valtakunnalliseen tasoon. Toki automääriä on aika vähän, niin siitä johtuu myös aika voimakkaat kasvuprosentit, mutta uskomus on siinä, että kyllä tämä vihreä vaihtoehto siihen suuntaankin raskasta liikennettä sitten antaa ainakin mahdollisuuden sille, että päästään vihreäseen vaihtoehtoon sitten raskaammassa liikenteessä. Ja Biosaarilan nettisivut löytyy sitten www.biosaarila.fi osoitteesta. Tuolla jo mainitsin aikaisemminkin, että toinen tuotantolaitos Biohauki Oy, sehän on sitten tuolla Haukivuoren taajamassa, ja siinä tuota luvitusprosessi aloitettiin jo vuonna 2013, ja silloin tämä biokaasu oli pikkusen uutta asiaa, ja silloin se kesti useamman vuoden. 2016 päästiin sitten itse laitosta rakentamaan, ja siinä erinäisten vaiheiden kautta sitten tuotanto varsinaisesti aloitettiin kesällä 2020. Siellä on tämmöinen erikoisuus, että siellä on tämmöinen kaksisuuntainen kaukolämpö Haukivuoren lämmön kanssa, jossa sitten tämä biohauki pystyy tarvittaessa niin sanotusti soihduttamaan tämän ylijäämäkaasun tai häiriötilanteessa syntyvän kaasun sitten kaukolämmöksi. Eli menee aina sitten hyötykäyttöön. Se siellä valmistaa liikennebiokaasua lannasta, sitten nurmesta ja muista maatalouden sivuvirroista, ja tosiaan ne pitää olla sitten sivuvirtoja, että siellä sitten niitä vastaanotellaan. Kuvassa näkyy vähän laitosta samankaltaisesti, että siellä pikkusen eri layoutilla vaan olemassa, mutta hyvin samankaltainen rakenne kuin Biosaarilassa ja hyvin samankaltainen perusperiaatteelta oleva rakenne kuin kaikkialla muuallakin. Ja Biohauen nettisivut löytyy sitten vastaavasti www.biohauki.fi. Tässä tämmöinen tiivistetty paketti tästä ja kuva kraanin tankkausasemasta, jossa jo tosiaan sitten jätepakkari hakemassa joskus keväällä kaasua. Kiitos Mikko oikein paljon. Olisiko tässä kohdassa Mikolle kysymyksiä? Peukkuja ja sydämiä ainakin tuli. No, mennään ohjelmassa. Jaana, ole hyvä. Joo, Jaana Leppänen, Etelä-Savon elystä ja hiilineutraali Etelä-Savon hankkeesta. Tässä tuli mieleen sellainen kysymys, että miten tämmöisten biokaasu raskaan liikenteen nämä kuljetusalon ajoneuvot, jäteautot sun muut, niin onko niiden tekninen toimintavarmuus sama kuin näiden vanhakantaisempien diesel ja muiden, onko niissä mitään
eroa tämän käyttövoiman pohjalta? Että onko vikaantumisia, rikkoontumisia tuolla havaittu enemmän? No me varmasti kuulemme tästä seuraavissa esityksissä. Siellä on tulossa sitten ihan käyttökokemuksia siitä, mutta sinällään, että meidän tietoon ei ole tullut vielä tällä hetkellä sellaisia, että olisi kauheasti mitään tämmöistä ollut, että toki tämän niin kuin raskaamman liikenteen puolesta, niin sitten toi LNG siellä, niin sehän asettaa omat vaatimukset, että kyllä siinä mielellään rekka pitää liikkua koko ajan johtuen tietyistä LNG:n ominaisuuksista, koska se on hyvin kylmää ja sitä muodostuu sitten siellä auton tankissa höyryksi koko ajan, mutta kyllä ne autovalmistajat siihenkin on sitten niin kuin tehneet ratkaisuja. Mutta tosiaan uskon, että kuulemme tästä sitten seuraavissa esityksissä. Hyvä. Kiitos Jaanalle kysymyksestä ja Mikolle vastauksesta. Ja niin kuin tuossa Mikko jo vähän lupaili, että mitä seuraavaksi, niin entäs yritykset ja heidän näkökulma tähän kaasuautoiluun? Ensimmäisenä yritysten näkökulmasta tulee kertomaan Tuomas, siellä vielä viittas. Otetaan Tuomas, jos jää, niin tuon ensimmäisen yritysnäkökulman jälkeen sun puheenvuoroa. Mutta ensimmäisenä tulee Lassila ja Tikanoja Oy:ltä kalustopäällikkö Janne Koskela. Tervehdys, Janne. No niin, terve, täällä ollaan, kuuluuko? Kuuluu. Jaatko sieltä vai haluatko, että mä jaan täältä? Minä voin täältä jakaa ne. Yes. No ja nyt näkyy, mutta sitten kun menee vielä esitystilaan, niin... Onko se nyt koko näytön esitystila vai? Ei, nyt se näkyy ne nyt näkyy siis toi varmaan samoin kuin se näkyy sulle, että me nähdään myös toi seuraava dia. Aha, no ihan hetkonen, pahoittelut. Niin ei mitään. Koita tuolta asetuksien kautta saada nyt sen pois vai menisiköhän se, jos mä otan tuon toisen näytön. Se häiritsee aina. Niin. Ja sitten aina kun kuvittelee, että tietää, miten se menee, niin ensi kerran se menee eri tavalla. Just näin. Ja nyt se meni taas siihen samaan. Mutta olisiko sitten niin, jos sä laitat sen ensin siihen kokonäyttötilaan, kokonäyttötilaan ja jaat vasta sen jälkeen, mulla ainakin itselläni auttaa se. Joo, tehdään näin päin. Niin, se menee silloinkin. Pystytkö sen jakamaan sieltä nyt sitten? Jos mulle niin pystyn, tai ainakin kuvittelen pystyväni. Näkyykö nytten? Nyt pitäisi näkyä, eikö näykki? Kyllä näkyy. Yes. Eli mulla vaan nyt itselläni jumittaa tämä, että mä en pääse. Pääse pois siitä. Okei. Okay. Ihan hetkonen. Joo. Ehkä nyt. Menipäs tämä nyt hankalaksi. Mä en nyt näe itse sitä ollenkaan. Mä en pääse enää siihen. Niin kuin... No nyt mä sain näkyä. Pahoittelut, yes, nyt tästä sähköäksestä. Ei haittaa. Eli tosiaan Janne Koskela ja LT-ympäristöpalveluissa vastaan tuosta kalustosta ja logistiikasta. Taas hukkas mulla sen, mutta tämä jumittaa tämä kyllä nyt pahemman kerran. Tämä.
ei ole mitään hätää. Pysyisiköhän se nyt siinä. No niin. Niin, eli vastaan kalustosta ja logistiikasta. Ja tuossa on nyt ensimmäisellä slaidilla hiihtoloma-aiheeseen sopivasti tuolta pohjoisesta. Tuolla me ajetaan kyllä uusiutuvalla dieselillä. Se on tuo meidän tuommoinen kierrätysnaattori, kerätään noista Lapin hiihtokeskuksista biojätettä. Et siellä aikaisemmin ei sitä kerätty. Tuolla sitten kerätään. Et vaati tosi vähän sekin kommervenkkejä, että pystytään ajaa. Et se on niin pitkä reitti silloin varmaan 600 kilometriä se reitti, kun se ajaa, niin meidän piti vaihtaa tankki siihen, että se pääsee ajaan se reitin uusiutuvalla dieselillä. Niin. Sekin osoittaa, että olemme kyllä valmiit tekemään toimenpiteitä näihin päästövähennyksiin eteen. Voi vaihtaa slaidin siitä. Niin. Mä vaan otin tähän näin niin kuin yleisesti, ei meidän tarvitse näitä käydä, mutta otin niin kuin, että ihmiset sitten vähän tietää, että mitä me nyt Lassilla tikaajalla tehdään. Ja tuosta meidän niin kuin tuosta strategiapuun keskellä se, niin kuin se ydinsanoma on, että teemme kiertotaloudesta totta ja tosiaan pyritään niin kuin sitten omalta osaltamme torjumaan sitä ilmastonmuutosta ja olemaan niin kuin siellä ihan tämän homman ytimistä, että ei tarvitse tuossa sen enempää tuosta kohtaa olla. Et siinä seuraavalla slaidilla on sitten, että mitkä niitä meidän niin kuin palvelut on, millä me sitten toteutetaan kiertotaloutta. Eli siinä nyt näkyy jos jonkunnäköistä kierrätysraaka-aineiden käsittelystä ja raaka-aineiden keräilystä lähtien ja sitten myös tuonne kiinteistöpuolelle. Eli sieltähän niin kuin paljon Suomenkin päästöistä tulee noista kiinteistöjen lämmityksistä, niin myös niin kuin sillä puolella sitten pyritään olemaan niin kuin mukana auttamassa. Mutta joo, voi mennä tästäkin eteenpäin. Eli sitten itse tosiaan toimin ympäristöpalveluissa, niin meillähän on tosiaan sitten niin kuin tiivistettynä tehtävä, että hoitaa se asiakkaiden materiaalit tehokkaasti kiertoon mahdollisimman korkealla jalostusasteella. Ja meillä on käytössä noin 700 ajoneuvoa, joista on suurin osa raskasta kalustoa, eli yli 12 tonnisia. Meillä on aika paljon sitten noita tapahtumia siellä, eli vuoden jokaisena arkipäivänä me ajetaan yli 2 kertaa maapallon ympäri, että viime vuoden luvuilla taisi olla joku 89,000 kilometriä per arkipäivä. Ja sitten yli 50 000 palvelutapahtumaa sitten suoritetaan, niin sitten sen nyt tuostakin jo hyvin ymmärtää, että niin siitähän tulee aika paljon päästöjä ja se onkin meillä niin kuin tuossa meidän tekemisissä tosi isossa roolissa sitten niiden vähentäminen. Voi mennä eteenpäin. Eli meillähän on niin kuin kovat vastuullisuustavoitteet sitten asetettu. Mikä olisikohan nyt siitä on aika menee niin nopeasti, 2-3 vuotta, olisiko 2019 ollut meidän hallituksen toimesta. Eli meillä on niin kuin ensinnäkin tuet, meidän niin kuin hiilikädenjälki kasvaa nopeammin kuin liikevaihto. Eli hiilikädenjälkihän on se, että mitä me tuolla omalla toiminnalla autamme sitten meidän asiakkaita vähentämään niitä omia päästöjä. Ja hiilijalanjäljestä meillä on sitten, että puolittaa se tuohon 2030 mennessä. Ja meillä on aika kova tuo niin kuin vuosi, mihin me sitten niin kuin verrataan, eli se on toi suhteessa vuoteen 2018, että ne taisi olla tuolla aikaisemmassa esityksessä, oliko ne kansalliset tavoitteet suhteessa vuoteen 2005, eli me pelkästään 2010-luvulla niin varmaan 20-25% vähennetty meidän päästöjä. Tuo on kova tavoite niin kuin siinä mielessä, mutta meillä niin kuin hyvin siinä menee, että että ollaan ihan hyvin niin kuin edelläkin sitä siinä juoksuvahdissa ja se, että miten me sitten päästään sinne, niin tässä niin kuin päivän aiheeseen liittyen, niin tosiaan noita biokaasukäyttöisiä ajoneuvoja ja niin kuin nyt meillä ympäristöpalveluilla, niin erityisesti noita raskaita ajoneuvoja, niin 34 olisi tarkoitus tämän vuoden loppuun mennessä meillä niitä olisi, että en tiedä, onko Suomessa muilla sitten ihan niin paljon, postilla voi olla sitten lähellä tuota määrää heijä, en tiedä tarkkaan sieltä heiltä, mutta tosiaan panostetaan sinne ja sitten uusiutuvan dieselin käyttöön nostetaan myös tasaisesti vuosittain ja seurataan sitä tilannetta ja arvioidaan muita mahdollisia vaihtoehtoja sitten niin kuin kuten sähkö, vety, niin edespäin, että ollaan niin kuin koko ajan siinä
siinä, niin kuin, että oltaisiin mahdollisimman hyvin tiedettäisiin markkinatilanne ja tekniset ratkaisut ja vaihtoehdot, mitä on ja mitkä sopisi tuohon meidän toimintaan parhaiten. Ja tietenkin niin kuin sit jatketaan jo niin kuin tehtyjen toimenpiteiden ylläpitoa hyvällä tasolla, eli niin kuin tohon niin kuin meidänkin päästöihin, niin tosi iso merkitys on tuolla meidän reittioptimoinnilla, eli sillä, että ne meidän niin kuin reitit on mahdollisimman tehokkaita, me ajetaan mahdollisimman vähän kilometrejä, käytetään mahdollisimman vähän tunteja siellä, niin kuin, että se auto on käynnissä ja liikkeellä. Eli se on niin kuin olennainen osa siinä, että siellä niin kuin, kun niitä tapahtumia tosiaan oli niin kuin se yli 50 000 per arkipäivä, niin ne pitää olla niin kuin sillä tavalla, että se on tehokkaasti tehty, että sitä vähemmän autoa, sitä vähemmän kilometriä, mitä tehokkaampiin. Ja sitten tuo ajotapa, kuljettajan ajotapa, sillä on iso merkitys siihen että minkälainen se kulutus on ja sitten sitä kautta päästöt. Eli siitä me on noin 2013 vuodesta saakka seurattu sitä ajotapaa ja raportoitu kuljettajille ja on saatu siitä kyllä merkittäviä päästövähennyksiä ja myös sitten kustannus mielessä. Sitten voi vaihtaa slaidia. Tuossa on nyt, että miten me on onnistuttu niissä toimenpiteissä, että ympäristöpalveluiden hiilijalanjälki tosiaan nyt saatiin tuossa vähän aikaa sitten noin viime vuoden luvut valmiiksi, niin 6,3% vähemmän kuin edellisenä vuotta eli 2020 ja yli 20% vähemmän kuin vertailuvuonna 2018 ja tästähän on vielä matkaa sinne 2030 vuoteen, niin kyllä meillä niin kuin sillä tavalla menee siinä hyvin, että toki siitä tulee niitä kustannuksia. Me pelkästään, voi sanoa, uusiutuvaa dieseliä yli 1 000 000 litraa ostettiin viime vuonna ja sitten biokaasuja varmaan 350 000 kiloa ainakin. Että nyt pelkällä biokaasullahan me aina ajetaan, ettei me sitä maakaasua käytetä. Ja sitten hiilikädenjälki, mikä meillä niin kuin se, mitä me tosiaan kanssa mitataan, niin se on yli 29 kertaa suurempi kuin tuo meidän hiilijalanjälki. Eli niin kuin siinä mielessä tehdään positiivista tuohon päästöihin liittyen. No sitten varmaan siihen olennaisimpaan, mikä tässä oli aiheena, niin sit seuraavalla slaidilla taitaa olla nyt siitä, että biokaasu käyttövoimana. Tosiaan, että meillä on tällä hetkellä 22 raskasta ajoneuvoa ja tämän vuoden loppuun mennessä meillä pitäisi olla 34, että tiettyjä toimitushaasteita on, mutta tässä vuoden ekalla puoliskolla, olisi pitänyt olla jo ekalla kvartaalilla, mutta ekalla puoliskolla on 10 lisää tulossa ja sitten 2 loppuvuodesta. Ja mehän on niin kuin harjoiteltu hommaa jo semmoinen 15 vuotta sitten, tuolla pääkaupunkiseudulla oli pari kaasukäyttöistä ajoneuvoa, mutta niistä kokemukset ei ollut hyviä, ne oli enemmän siellä varikolla sitten kuin ajossa, niissä oli erinäisiä vikoja, mutta me on niin kuin ne unohdettu sitten ne hommat ja niin kuin aloitettu puhtaat pöydältä, että 2019 tuli ensimmäiset, että nyt alkaa 3 vuotta olla. Keväällä ne tuli, niin aika tasan tarkkaan 3 vuotta alkaa kohta olla. Ne olla käytössä ja kokemukset on ollut niistä hyviä. Että enemmän me on niin kuin nähty tässä niin kuin sellainen, että toki se 3 vuotta on nyt lyhyt aika, että meillähän niin kuin pyritään 8 vuotta sitä autoa pitämään, keskimäärin eroja tietenkin on, mutta se 3 vuotta on siinä mielessä lyhyt aika, että se ei vielä kerro, että sitten kun ollaan siellä 5 vuoden tienoilla, niin sitten alkaa niin kuin tulee ne huoltokorjauskustannuksien niin kuin kasvu sit, ja sitten näkee sen oikein, että mihin se sitten niin kuin tulee menemään. Mutta niin kuin se on niin kuin tällä hetkellä ollut jopa niin päin, että ne huoltokorjauskustannukset on pienemmät kuin tuollaisella uudella dieselillä. Et uudessa dieselissä on niin paljon sitä kaikkea tekniikkaa ja hiukkassuodatinta sun muuta, mikä siellä sitten tukkeutuu ja noissa kaasuautoissa ei semmoisia tarvita, niin se on niin kuin, se on siinä kyllä niin kuin etuja tuossa. Toki niin kuin sitten on eroja, niin kuin, että miten sitä, minkälainen se käyttö on, että toi meidän käyttöhän on niin kuin nyt niille dieseli hiukkassuodattimille ja tämmöisille, niin
se on epäedullista, kun se, me ajetaan lyhyitä siirtymiä ja sitten se taas on siinä autopaikoillaan ja nostetaan niitä astioita kyytiin ja sitten ajetaan taas vähän matkaa ja sama homma. Niin se jälleen niin kun ne moottorin lämpötilat nouse niin korkeaksi ja ne ei sitten niin kun puhdistu sieltä ne suodattimet, kun se järjestelmä polttaa niitä puhtaaksi ja näin, että ehkä tuossa Scanian puheenvuorossa voi sitten olla parempaa vielä teknistä tietoa kuin mulla, mutta käytännön kokemusta meillä kyllä on, että kyllä ne niin kuin sillä tavalla hyviä on ne kaasuautot. Että en mä tiedä, tuossa aikaisemmissa esityksissä oli, että se olisi halvempaa tuolla kaasuautolla ajaminen, niin kuin ne polttoainekustannukset, mutta tuossa meidän ajossa se ei ainakaan toteudu, että kyllä se kalliimpaa on tuolla ajaa sitten, että se tietenkin riippuu monesta asiasta, että se voi olla sitten jossakin tuommoisessa runkoliikennetyyppisessä, se voi olla sitten toisinpäin, sieltä meillä ei ole kokemusta tuossa meidän hommassa, niin kyllä ne on korkeammat ne polttoainekustannukset kuin dieselillä. Et nyt toki dieselin hinta on noussut, että jos verrataan sitten uusiutuvaan dieseliin, niin aletaan olemaan aika niin kuin samalla tasolla sitten biokaasu versus uusiutuva diesel, mutta autohankintahinta tosiaan on kalliimpi ja vielä ei ole niin kuin sitä tarkkaa tietoa, että mihinkä sitten noitte se niin kuin ne muut ylläpitokustannukset, huoltokorjauskustannukset olisi sitten menossa. Ja sehän on niin kuin tässä on tullutkin, niin se on tuommoista paikallista kiertotaloutta parhaimmillaan tuo biokaasun käyttäminen. Kyllä se sillä tavalla on hieno juttu ja kyllä me sitä jossakin kohtaa laskeskeltiin. Siinäkin riippuu monesta tekijästä, mutta on niin keskimääräisillä tiedoilla, niin että jos me biojätettä kerätään tuommoisella biokaasukäyttöisellä ajoneuvolla, niin se sen niin yhden reitin aikana keräämästä biojätteestä saadaan tehty yli 5 kertaa enemmän sitä biokaasua, mitä se auto on kuluttanut siinä reitin aikana. Ja kyllä se on niin sillä tavalla hieno esimerkki, että voiko se parempaa olla sitten, että se kulkee sillä itsellään, mitä kerää ja sitten vielä tuottaa, niin sen avulla saadaan vielä lisää. Ja noin niin kuin muuten siitä niin kuin ajoneuvosta sitten, niin kyllä ne kuljettajat sillä tavalla, että se on niin kuin hiljaisempi tai ainakin niin kuin se jollakin tavalla se äänitaajuus tai joku erilainen, että se on se niin kuin hiljaisempi sille kuljettajalle ja sitten se on tärinättömämpi kuin jos vertaa vaikka dieseliin. Kyllä niin kuin pari minuuttia. Joo, kyllä ne niillä tykkää ajaa, mutta et ne on hyviä. Mutta sitten tietenkin haasteita, niin jos on vain yksi asema paikkakunnalla, niin se on meille haaste. Jos siellä tulee joku ongelma, niin me ei heti saada sitä ainetta ja meillä ei ajota ajamatta ja sitten ollaan ongelmissa heti. Että kyllä meillä on niin optimoitu se kaluston määrä. Tuo sitten mietityttää, että miten se kaluston saatavuus tulevaisuudessa, niin miten sitä on, että on me saatu joiltakin toimittajilta tuosta tietoa, että he aikovat lopettaa sitten tuommoista kaasuautojen valmistamisella. Meillähän noita CNG:tä käytetään tuossa jätepakkaajissa, niin se mietityttää. Toivottavasti niitä sitten saa sitä kalustoa, etenkin tuolla henkilöautopuolella varmaan jo vielä enemmän, että kun siellä sähköön tunnutaan panostavan, niin varmaan sielläkään hirveästi enää vaihtoehtoja ole sitten. Että tuossa nyt olisi toi mun osuus, tuleeko mieleen kysymyksiä tässä kohtaa? Vastaan kyllä mielelläni, jos ei tarpeeksi tullut tietoa. Et siellä ainakin jokuhan kysyi, että onko miten niin kuin pysynyt kalusto ehjänä ja noin, niin siihen mä jo vastasin, että kyllä ne hyvin on meillä toiminut, että on jopa yllättänyt, ollaan tyytyväisiä. Yes. Sieltä laittoi joku, taisi laittaa, katsotaanpas vielä. Chatissa käydään kovasti keskustelua. Kiitos Janne. Oliko mä tähän väliin, kun juuri kuolin Jannea spiikkaamassa sisään, niin Tuomas Tiusasella oli käsi pystyssä. Haluatko kertoa asiaa nyt vai mennäänkö jo eteenpäin? No joo, Tiusaset Tuomas Etelä-Savon koulutukselta. Olisin tätä jakeluverkoston laajenemisesta, oli tämän Liukkosen Mikko puhu eseltä siitä, niin olisin kysellyt
että onko Savonlinnan suuntaan jonkunnäköisiä ajatuksia, että saadaanko sinne tankkausasemaa. Ilmeisesti Kouvola oli jo suunnitteilla, mutta onko tuonne Savonlinnan suuntaan suunnitellut kukaan mitä? Oliko Mikko vielä langoilla? Joo, kyllä. Langoilla ollaan ja tota, tällä hetkellä ei ole kuultu, että Savonlinnan suunnalle olisi suunnitelmia olemassa. Että nämä, mistä puhuin sitten niin kuin nesteytetyn kaasun osalla tankkausaseman verkoston laajenemisesta, niin sehän on hyvin pitkälti Gasumi täällä näin, joka niitä parasta aikaa rakentaa, mutta siellä on sitten myös muut toimijat, ST1 ja toimijat, erinäisiä toimijoita tullut sitten siihen mukaan, jotka ovat ilmaisseet sitä, että se tulee laajenemaan tässä tulevaisuudessa. Ja se oli nesteytetyltä puolelta, että tietenkin se nesteytetty puoli tulee olemaan varmaan se merkittävämpi laajennusosuus. Hyvä. Kiitos Mikko ja kiitos Tuomas ja kiitos vielä Jannelle tästä puheenvuorosta. Ja mennään eteenpäin. Kiitos. Ja kuullaan seuraavaksi toista yritysnäkökulmaa. Eli Scania Suomi Oy:n aluemyyntipäällikkö Jarmo Saarinen tulee kertomaan heidän näkökulmia kaasuautoiluun. Onko Jarmo linjoilla? Kyllä, eli on täällä, joo. Jes, tervehdys. No niin, terve vaan. Materiaalijaon kanssa, jaatko sinä vai jaanko minä? No tuota, minä voin koittaa eteen jakaa ensiksi. Joo. Tätä. Ja näkyykö nyt? Ei näy. Okay. No niin. No niin, nyt näkyy. Ja näkyykö se koko tilanäytössä? Joo, näkyy koko tilanäytössä. Joo. Ei muuta kuin ole hyvä. Joo, eli olen Jarmo Saarinen ja aluemyyntipäällikkönä toimin Mikkeli ja Savonlinnan alueella, eli Etelä- ja Itä-Suomi. Ja tuota, taustalla on tuotepäällikkö Ari Hakala, että jos tulee kinkkisiä kysymyksiä, niin on luvannut jelpata sitten. Ja tuota, tarkoitus on puhua näistä Scanian paineistetun kaasun autoista ja nesteytetyistä autoista myöskin. Että. Ja tässähän on näitä käsitteitä sitten. CNG on tämä paineistettu maakaasu ja CBG on biokaasu paineistettu. Ja sitten LNG on tämä metaanikaasu. Ja sitten on tämä biokaasu LBG. Ja sitten mitä kaasu on, niin maakaasu on fossiilista kaasua ja biokaasu on metaanikaasua, mikä on sitten epäpuhtaampaa, mutta sitten prosessissa se puhdistetaan ja vastaamaan maakaasua, maakaasupitoisuuksia ja väkevöitetään sitten samalla siinä prosessissa. Ja sitten tärkeää on tämä metaanipitoisuus, että se olisi tuolla 95% luokkaa, koska se vaikuttaa suoraan siihen polttoaineen kulutukseen sitten ja moottorin toimivuuteen, että se on tärkeää, että kaasu on hyvälaatuista. Ja tässä on sitten kaasuja verrattu dieseliin ja tämähän on tämä paineistettu, on tuota korkeassa paineessa ja 0,18 kiloa per litra ja nesteytetty on 162 asteista ja sen tilavuus on 0,4 kiloa per litra. Ja energia sisällöltään 1 litra dieseliä vastaan 0,9 kiloa
paineistettua kaasua ja 0,7 kiloa nesteytettyä. Ja sitten tässä on suhteessa paljon tilavuutta tarvitaan tuota nesteytettyä kaasua ja sitten paineistettuun kaasuun. Että sitten metaanikaasun etuja on, että se on paikallisesti tuotettua polttoainetta, joka suureksi osaksi koostuu jätteistä ja uusiutuvista materiaalivirroista tuottaen kiertotaloutta. Ja ajoneuvokäyttöön tarkoitettu polttoaine alentaa CO2-päästövähenemää. Sitten siinä on tosiaan alhaisempi äänitaso dieseliin verrattuna, jonka takia soveltuu erityisesti kaupunkien jakeluun ja yökuljetuksiin. Ja sitten tässä on tämmöinen PIEC-melunormi mahdollista eritellä valinnaisena, ja tämä on tuolla Euroopan maissa, jossa on sitten tavallaan vielä hiljaisempia autoja. Ja Scanialla on kaasumoottoreita 3 kappaletta. Siellä on ottomoottoriperiaatteella toimivia nämä kaikki. Ja siellä on 13-litrainen 410 heppa, sitten on 9-litran moottorit, on 280 ja 340. Ja tämä paineistettu on, nyt se katkesi. Joo, nyt se jako. Joo. Hävisi. Kokeillaanpas uudelleen. Joo, nyt näkyy, lähti vaan niin kuin sieltä alusta. Joo, eli tuossa oli. Joo, eli tämä paineistettu auto on niin kuin normaali tilaus ja sitten nämä nesteytetyt on erikoistilauksia, eli tämmöisiä S-order-tilauksia. Ja mikä tärkeää, että niissä ei mitään AdBluta käytetä, että niissä on normaali 3-tien katalysaattori, eikä ole näitä hiukkassuodattimia, että se on iso etu kanssa. Että. Ja tässä on sitten teknistä tietoa, että nämä on 5-sylinterisiä, nämä 9-litran moottorit ja sitten 6-sylinterinen on tämä 13-litrainen. Ja sitten tässä on vähän kaasumoottorin eroa verrattuna dieseliin. Se on tosiaan ottomoottori. Siellä on sytytystulpat niin kuin bensamoottorissa konsanaan. Ja sitten imusarjaan tapahtuu tämä kaasun sumutus ja moottoriohjaus on tuota omanlainen verrattuna dieseliin, että siellä on ilmanmäärä annosteli on tuolla imusarjassa ja sitten on tämmöinen lambda-anturi, mikä kaasun ja ilman suhdetta jakaa oikeaksi tässä moottorissa. Ja puristussuhde on selkeästi matalempi kuin dieselikoneessa, että se on iso ero kanssa. Siinä on vesijäähdytysturbo tässä ja ahtoilman ylipaineventtiili ja sitten EGR, eli pakokaasujen takaisin kierrätys on tässä moottorissa. Ja vesijäähdytteiset sytytystulpat. Ja sitten tässähän on tietysti tämä, että kokonaismassa on maksimissaan tuota 60 tonnia tällä 410 hevosvoimalla, että niin kuin oikein raskaisiin kuljetuksiin tämä ei sovellu tämä kaasumoottori, että kun Suomessakin on 76 tonnia maksimi kokonaismassa, niin siihen ei ole Scanialla niin kuin soveltuvaa moottoria eikä tai kilpailijoillakaan olla, että moottoriteho rajoittaa näitä raskaita kuljetuksia sitten. Että. Ja sitten on paineistettu verrosta nesteytetty, niin moottori on täsmälleen sama, että säiliön valinta on niin kuin asiakkaan ratkaistavissa, että onko nämä paineistetut säiliöt vai onko tämä nestesäiliö sitten. Ja tässä on sitten tästä nesteytetystä, nyt se katkesi taas.
pari minuuttia on sitten vielä. Joo. Niin, eli tässä on tämä nesteytetty, niin tämä on kuin termospullokon sanaa ja siinä on pitkä toimintasäde, että siinä on, jos molemmin puolin säiliöt laitetaan, niin maksimissaan jopa 1600 kilometriä on mahdollista taivaltaa sitten. Ja siinä onhan se ongelma sitten, että jos se auto pitkään seisoo paikallaan, niin sieltähän rupeaa kaasu ylipainoventtiilin kautta häipymään niin kuin ulkoilmaan, että se olisi oltava säännöllisesti ajossa. Ja sitten tämä paineistettu on tosiaan, että siellä on tuota pienempi energiamäärä ja tarvii noita säiliöitä enemmän siinä, että siinä on. Ja toimintasäde tietysti selkeästi lyhkäisempi, että katkes taas. Ja tässä on tosiaan, että ne on tämmöisiä niin kuin ohjuspatterit molemmille puolille nämä paineistetut, että ne on tuota maksimissaan niin 170 kiloa kaasua saadaan ja toimintasäde noin 500 kilometriä näillä paineistetulla. Että. Ja tässäpä tämä olikin tämä Scanian osuus. Että. Kiitoksia vaan. Kiitos Jarmo oikein paljon. Sieltä tulee uploadeja muiltakin osallistujilta. Ja jos on tosiaan kysymyksiä, niin tuota, niitä voisi esittää, niin se Ari on hyvä kaveri vastaamaan niihin, jos on kinkkisiä kysymyksiä. Niin. Yes, ainakaan tähän hätään ei näytä, että tuonne tulisi tuonne chattiin kysymyksiä tai nostettaisiin kättä pystyyn, niin mä annan vielä tähän loppuun puheenvuoron Ilkalle. Ilkka, miten sä lähtisit summaamaan tätä aamupäivää? Joo, tietenkin aina vähän hankinta näkökulmasta, mutta siis niin kuin joitakin huomioita tietysti, että on paljon asioita, jotka puoltaa edelleenkin biokaasun käytön lisäämistä, biokaasuvoimaloiden rakentamista. Esimerkiksi Pieksämäellähän on Etelä-Savon osaltakin tulossa uusi voimala. Ja että asiat siltä osin näyttää ihan niin kuin hyviltä, eli on kuitenkin erilaisia hankinta- ja konversiotukia kalustolle, puhtaiden ajoneuvojen laki puoltaa tämän biokaasun käytön lisäämistä, jakelupisteiden määrä lisääntyy koko ajan, ja sitten tämä EU-asetus tosiaan tästä vähähiilisten kaasujen käyttöönoton edistämiseksi, niin, tai esitys siitä asetuksesta niin on positiivinen asia. Tietenkin pitää muistaa sitten epävarmuustekijöitä, että tosiaan tulevaisuus on joltakin osin vielä epävarma, että jos ajatellaan, että vasta ensi vuodenvaihteessa selviää sitten todellakin, mikä sitten niin kuin EU:n lopullinen kanta näissä asioissa on ja miten Suomi onnistuu sitten näissä neuvotteluissa neuvottelemaan meille ja biokaasulle uusia niin kuin mahdollisuuksia. Toinen asia on tietysti nämä kalustohankinnat. Kalusto on kalliimpaa. Tietenkin nyt sitten dieselin hinnan nousu viime aikoina on ollut merkittävää ja mikäli nyt olen ymmärtänyt oikein, niin tämä kehitys tulee jatkumaan, eli dieselin hintaa tullaan nostamaan entisestäänkin, jolloin biokaasu ja muut vaihtoehtoiset polttoaineet tulee kyllä varmasti sitä kautta houkuttelevemmin niin kuin lähitulevaisuudessa. Hankintojen näkökulmasta tietenkin haaste on se, että usein näitä tämmöisiä hankintoja, joissa kalustovaatimuksia esitetään, niin ne on todella pitkäkestoisia. Pyritään siihen, että niitä myös niitä investointeja pystytään sitten kuolettamaan niin kuin palvelun tuottajien taholta, ettei niistä vaatimuksista tule kohtuuttomia. Niin tämä asettaa haasteita kyllä meille, jotka mietitään sitten, että miten näitä hankintoja tehdään, minkälaisia vaatimuksia tehdään. Esimerkiksi tilanne, jossa me sitten ohjataan niin kuin kilpailutuksilla tiettyihin suuntaan, kalustohankintojen suuntaan osalta, niin jos sitten tapahtuukin muutoksia, niin tämä on niin kuin aika mielenkiintoista.
Tietenkin sitten kaiken maailman konversiomahdollisuudet, eli niiden tehostaminen, niin jos sitten uutta kalustoa ei ole saatavissa, niin voi olla tämmöinen siirtymäkauden ratkaisu. Mutta onko se sitten niinku pitkäaikainen ratkaisu, jos autovalmistajat, henkilöautovalmistajat varsinkin, ja myös sit raskaan liikenteen valmistajat niin luopuu tästä biokaasusta. Et varmaan niin vuosi, kaksi eteenpäin näyttää aika pitkälti se, että missä nyt mennään. Nyt mennään näillä tiedoilla ja pyritään ennakoimaan mahdollisimman hyvin, ja käydään markkinavuoropuhelua yritysten kanssa, että miten sitten yksittäisten hankintojen osalta tässä edetään. Mutta sinänsä niin on nostettu monia hyviä, varsinkin esimerkiksi tämä alueellinen kiertotalous ja hiilidioksidipäästöjen vähentäminen ja resurssitehokkuus niin alueellisella tasolla, niin se ei todellakaan ole vähäpätöinen syy niin ponnistella tämän asian eteen. Kiitoksia kaikille esiintyjille omasta puolestani ja kiitos runsaasta osanotosta ja meidän järjestäjien puolesta. Niin vielä kerran kiitos kaikille puhujille ja mielenkiintoisista esityksistä sekä kiitokset kaikille osallistujille. Hyvää kevään jatkoa ja hiihtokelejä vielä, toivottavasti aurinkoisia sellaisia, ettei tarvitse lumisateessa hiihtää. Kiitos. Kiitos vielä Ilkallekin. Ja tuolla oli vielä viimeisenä chattiin tullut, Saara huomasitkin sen kysymyksen, oli vielä tullut. Kiitos myös Volatin puolesta valtavasti. Kiitos CityLoops-hankkeelle ja Keinolle tästä webinaarista. Chattiin tulee vielä palautekyselyyn linkki. Mäpäs laitan sen nyt saman tien, niin olisi hirvittävän kiva, jos kävisitte vastaamassa ja antamassa tästä tilaisuudesta palautetta. Kaikki materiaalit tulee Mikkeli kehitysyhtiö Mikseyn nettisivuille, löytyy sieltä CityLoopsin hankesivuilta. Oikein mukavaa viikon jatkoa ja kevään jatkoa, ja jos ei ole vielä aamulla ehtinyt tekemään lumitöitä, niin taitaa olla lumitöitä tälle päivälle luvassa, ja sitten voi lähteä hiihtämään. Hei hei ja kiitos!